Tervetuloa Suomen sijoittajakansa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin. Ja tällä puolella meidän brännäriä Siltasaari 10 Pool Podcast Studiota puhuu tuttuun tapaan meikäläinen, eli Kevin Van Dessen. Tässä vieressä istuu Teemu Liila. Tervetuloa muunkin puolesta. Kyllä, ja pöydän toisella puolella istuu ihminen, kuka ei niin paljon esittelyjä tarvitse tarvitsee, eli Dootsoneiden Jukka Hilden, mahtava saada sut sijoituskästi. Tuli ihan uuja kohtaus. Kiitoksia, oikein mukava olla täällä ja siistiä. ja mielestä aina makeita kun nuoria tekijöitä, jotka tekee innolla ja intohimolla, niin tämä on upeata. Kyllä. On kunnia olla mukana. Mahtavaa. – kuulla. Joo. Lähdetään siitä, että mikä on ollut Dootsoneissa sairaan tunti, jonka te suunnittelitte, mutta te ette ikin päässyt toteuttamaan? Meillä on ollut aina vähän semmoinen jakomielitauti ja me ollaan oltu aika ratkaisukeskeisiä, eli mikä tahansa idea meillä on tullut, niin yleensä on löytynyt tapa toteuttaa se. Ja hyvä mm. esimerkki tästä on varmaan se vanha klassikko talon räjäytys, missä räjäytettiin vanha sokeritehdas, siis tämmöinen ihan kerrostalo, tehdasrakennus. ja jarppi pistettiin sinne katolle ja se räjäytettiin niin kuin kasinoit räjäytetään tavallaan tuo vegasissa, että nehän pitää niin kuin kerroskerrokselta vaan mennä lysyyn ja kasaan, että ne kaadu minnekään. Mm tai tuhoaa naapuritontteja, niin, niin se oli se idea, ja sitten siihen löytyi ratkaisu, että miten jarpi voi seisoa siellä katolla, että pistetään se perus pekkaniskan tuommoiseen niin kurke, kurkeen kiinni köydellä, ja tota, sitten kun jarpi tippuu sen, niin kun se rakennus räjäytetään, niin se katto tulee aika smoothisti alas, että Jarppi pystyy seisoa siinä päällä, ja sitten tavallaan ennen kuin osuu maahan, niin vähän se tota, pekkaniska vetää sivuun niin, että... Jarppi jää sinne tavallaan kiviläjään. No, toteutushan oli vähän erilainen, mutta se panostettiin kunnolla, niin kuin pitääkin ainakin kuuleman mukaan. Ja sitten kun räjäytysnappi painettiin, niin ekana tippu katto ja Jarppi tippui rakennuksen sisälle ja sitten kaatui seinät tälleen ja Jarppi jäi sinne niin kuin kaiken sen betonimoskan moskan niin kuin väliin. Ja Okay. Onni onnettomuudessa se niin lähellä oli, ettei kuollut ja ihan niin tähän se oli, mutta, mutta, jotenkin se sieltä suikki ja putkahti kuitenkin kaiken sen rakennusmaskan välistä. Ja kyllä se tietenkin niin kuin kylkiluuta murtui, tuli ja sormi murskaantui ja muuta tämmöistä, mutta, hmm. mutta, kyllä meillä on ollut aina niin kuin tavallaan aika ratkaisukeskeinen lähestymistapa kaikkeen, että hmm. miten me saadaan tämä toteutettua. Yksi semmoinen temppu, mikä aikanaan Dudes on sinne America aikoihin 2010 Jenkesku kun kuvattiin MTVlle, niin meillä oli aina semmoinen idea, että olisi makea, paksu rauta tai teräslevy, ja siinä seisoisi päällä, ja sinne teräslevyn alle pistäisi niin dynamiittia. Ja sitten itse räjäyttäisi sen, ja siinä olisi joku sarana siinä rautalevyssä niin, että tavallaan kun sä räjäytät sen, niin se heittäisi sut tälleen jollekin veteen sitten volteilla. Ja se on lähtenyt varmaan sieltä niin Roadrunner-maailmasta ja sarjakuvamaailmasta, kun tiedätkö siellä aina, tai joku väiski vemmelsääri seisoo aina jossain, joku yrittää räjäyttää. Mutta sitä joo. ei ole vielä löytynyt tapaa tehdä. Okei, okay, okay. oliko tuo rakennuksen räjäytys jossain YouTubessa, koska mä muistan, että mä oon jonkun samantyyppisen nähnyt kyllä. Oh, joo, sehän oh. on, se, olisiko se ollut joku Siis season kolmonen, joka alkaa sillä? – Joo, että, Katsotaan, se Jos se me... oli ihan niin kuin, kannattaa katsoa. Doodsonit YouTubestakin se löytyy ja Dudes on. Page. Mikäköhän sen valta. nimi on? Kaiva sieltä, sieltä meille sillä aikaa, kun me puhutaan, niin sitten me voidaan tsiikata, että se me voidaan nähdä sen. <laughs> Best pay pay Fail Compilationilla se on. Best Fail Compilationilla. Kysytään tässä samalla, toi oli tosi läheltä piti tilanne, eli oikeasti joutunut vähän pelkäämään, mutta onko ollut, no niin, onko sitten tämän lisäksi ollut? <laughs> se on, onko... <laughs> tämän, näin, kun näkyy, niin pyytää tätä. Kanssa. No tota, mehän heitetään tänne sitten. Joo, kyllä, kyllä. Onko ollut tämän lisäksi jotain muita oikeasti läheltä piti tilanteita? Sellaisia, että niinku on joutunut pelätä henkensä edes tai vakavan loukkaantumisen? Kyllä se on aina se lähtökohta on ollut, että en niin tai niin kuin rohkeuden ja tyhmän rohkeuden tai uhkarohkeuden erohan on aika iso. Mm. on se, että menee, niin kuin ajattelematta ja suunna ja päänää ja tekee jotain yli taitojensa, missä todennäköisesti sattuu aika pahasti. Kyllä. Rohkeus on taas, että kun, kyllä, kun me tehdään jotain, niin me mietitään niitä palasia, että sitä kukaan halua vartavasti itteensä loukata tai varsinkaan kuolla. Että kyllä mm. se meidän elämän tahto on ollut aina hirveän, hirveän luja ja vahva. Et tota, paljon on ollut kyllä sit lähe, läheltä piti tilanteita, koska sitten kuitenkin stuntit sä pystyt suunnittelemaan 95 prosenttisesti, mutta aina on se 5 että mitä jos. Ja sitten on semmoisia stuntteja, missä sä oot valmis ottaa riskejä, että okei tässä nyt ei niinku sen kummemmin käy, mutta saattaa vähän rytistä. Mm. Et, et niinku. on ollut aika paljonkin semmoisia läheltä tilanteita ja semmoisia missä on vähän joutunut hengähtämään, että oho, tuossahan on sun kerran huonosti, <laughs> mutta, mutta niitä on yritetty aina kyllä välttää. Onko mitään sellaista tiettyä pahinta? ainakin YouTube kanssa varmasti tietää tämän kun HP putoaa että onko se mopo vai moottoripyörän päälle sinne järveen ja sitten tuleekin jo siinä heti videon aikana tulee se puhe, että tämä oli viimeinen dudesonit tunti, mutta onko niin, niinku muita myös... mieleenpainuvia? No, tuota, tuosta kyseisestä mopohypystä, niin sehän on kyllä niin kuin, se on yksi ensimmäisistä tunteista, mikä me tehtiin okay. isoimmista. Ja me niin kuin, nee. kivipaperisakset arvottiin, että kuka pääsee hyppäämään. HP pääsi, sitten HP meni ja tunaroi se. <laughs> se, <höhö> tata, se lähti hyppää sitä vaan niin kuin, sen sijaan, että se olisi päässyt irti siitä moposta, niin se lensi sen päälle. Ja siinähän se jalka katkesi ihan 90 astetta niin kuin, Mm. Uh -huh. Uh -huh. niin kuin luut meni poikki, ei ollut ja ollut avamurtuma ja sitten <laughs> vähän sen sieltä vedestä ui ja sillä jalka sojotti niin kuin itäänpäin. <laughs> nopeasti, ettei et mitään muuta mennä. No niin, tuota, Tää, nyt se Aro, Aro kaivaa, kaivaa, jonkun tunti, laita se Joo, koko näytön. Siihen, niin. joo, Pistä se ihan loppuun, Tässä se on, kun Jukka auttaa. No, niin, tämä on. Okay. Joo, tämä on klassinen Joo. siinäkin mielessä, että tämä on niitä ihan ensimmäisiä. Me ollaan siis joku 20 minsaan on ulkopuolella. Öö, Rootsikalla, Routakallio-niminen paikka, missä me käytiin aina hyppiin kalliolta, siellä oli kymppiä, olisiko 15kin ollut, että hypittiin voltteja ja muita, mutta parasta on se, että me ollaan siellä neljästä, neljä jätkää, mulla on snorkeli ja, ja niin kuin maski ja tota, Jarno on kumiveneessä kuvaamassa, niin kuin näkyy, että se vähän heiluu siinä vaiheessa, kun ope tulee maahan, niin tietenkin aallot heiluttaa, että omalla jengillä ja sitten soitellaan ambulanssia, niin ilkeästi se 20 saa tulla sinne. On tää vähän huvittava tilanne, että Jarno on kumiveneessä kuvaamassa. A, no, a, a, koko... joo, ja ja kumiveneet se, ja koiroilla, niin <coughs> sitten melo rantaa. Ja... Mutta niinku kameraa ei laitettu pois kuitenkaan. <coughs> <coughs> joo, hei, se, oli, se, oli, se on meillä niinku sellainen sääntö muutenkin, että tavallaan jos jotain käy, niin monesti kameramies tekee sen, että, niin sitten sä missaat sen tavallaan manisotin Niin karulta kuin se kuulostaakin, mutta kameramiehen työ on kuitenkin se, tämä ja sitten ne muut ihmiset hoitaa sen ja tämä mm. dokumentoi. Joo. joo. <coughs> Okei. En, en, mä menen huikeita, huikeeta, mutta en mietitään, hui, tota, jos mietitään vielä, vielä lyhyesti vähän Doodsoneita, niin mistä lähti alun perin idea perustaa Doodsonit? No täällä se on sellainen, niin kuin aika organinen juttu, että kun me kasvettiin semmoiseen lumilauta, skeitti ja, ja niin maailmaan, missä oli hirveän tavanomaista tai se oli niin kuulu siihen lajiin, että sä kuvaat videoita ja sitten sä jaat niitä friendien kanssa ja katselet, että minkälaisia sitten te olette tehnyt. ja, ja, tota, ja oikeastaan jo niinku, sieltä se juontaa juurensa ja sitten meillä oli kuitenkin Jarno, joka tykkäsi niin paljon kuvata koko ajan. Mm. Niin sitten me tehtiin sitä, että meillä oli yleensä meillä kotibileitä, missä niin kun tehtiin kaikkea urheilullista ja vähemmän urheilullista ja hypittiin talon katolta tai vedettiin stiigaa auton perässä tai jotain tällaisia vastaavia. Ja sitten Jarno aina kuvasi niitä, sitten se editoi ne kasaan ja sitten seuraavissa kotibileissä katsottiin, mitä oltiin edellisissä tehty. se oli se niin meidän kaveriporukka, joka eli ja nautti siitä ja ja tuota, ja sitten oikeastaan toi skeittikulttuuri vaikutti siihen, että et ruvettiin pistää tavallaan niin tämmöisiä leffoja kasaan tai pätkiä. Ja kun Jarno ajoi alamäki maastopyöräilyä ja kisas siinä, niin se teki niin kuin tavallaan tuommoisen downhill mountain biking leffan ja se halusi sinne meidät kanssa mukaan mutta mehän ei osattu ajaa, tai siis me ei ajettu mitenkään kisaa, eikä se ollut se meidän juttu, niin me tavallaan tehtiin ne meidän pätkät ihan vaan tästä meidän niinku ja hölmöilystä. Okay. Ja sieltä sitten huomattiin, että vitsi kun jengi dikkaakin näistä meidän okay. konhotuksista että me ollaan parempia tässä konhottamisessa ja temppuilussa kuin itse niin kuin lumilautailussa tai skeittaamisessa tai missä ikinä. Ja, ja, sieltä sitten tuli, sieltä se niin kuin alkoi, saa tuli oikeastaan se eka niin kuin, niin kuin tavallaan intoja ja, semmonen semmoinen jyvänen siihen, että tehdään jotain. Pakko kysyy, miten teidän pallit on kestänyt noin kaikki, teillä on aika monta tällaista tietynlaista stuntia. Oh, no nyt sen verran, että mullakin on kuitenkin neljä lasta. Niin mä just mietin, niin, että ne, niin, ne niin. ei ole ihan niin kuin pitkin olla mennyt. Mulla on tiedäkö balls of steel. niin, mutta eikö tässä ole riski? että et monta kertaa, kymmeniä kertaa vetänyt jotain tollasta? – En mä tiedä. Pitää varmaan kysyä joltain lääkäriltä. Ihan hyvin se on tullut ja sanotaan, että lapsia on vaikka vähän muillakin. <laughs> Loistua. Mutta se on aina, ja sitten meillähän Dutsuneissahan se on niin se hauskuus ja se ystävyys, ja, ja sitten semmoiset pähkähullut, uniikit ideat on ollut tavallaan aina siellä keskiössä ja ytimessä, että, että jos joku on kivennyt puuhun, niin me ollaan aina mietitty, että miten tuo voisi tehdä hassummin, että pitäisikö koittaa tähän vaikka perse edellä ja sitten, että se onkin vähän liukas se puu, että sieltä jossain vaiheessa on tulla päädellä alas. Että se on ollut aina se, ja sitten se niin on yhdessä ja ryhmänä nauraminen on ollut se, niin kuin, mitä jengi myös meistä on eniten fanittanut mm. semmoisia temppuja sen sijaan, että just joku tämmöinen talon räjäytys, missä melkein lähtee henki. Niin tota, ja se persoonat. Kyllä. Hei, Dutsonit siirtyi tosiaan telkkariin sitten 2001, 2000 aloitte filmaan näitä ja silloin syntyi tuotantoyhtiö Rabbit Films. Niin miten te onnistuitte rakentaa näinkin menestyksekkään tuotantoyhtiön lopulta, joka itse asiassa kansainvälistyikin sitten? – Aika kevyt kysymys. <laughs> no siis kaikkihan lähti siitä, että Jarno oli siis perustanut Rabbit jo aikaisemmin näitä alamäki maastopyöräilyleffoja varten. Ja sitten oikeastaan se on 2001 vuonna, kun Dudson meni muun TVlle. Hmm. Oli se ensimmäinen versio Dudesoneista siellä. Ja ehkä jopa yksi parhaista. Se miten aitoa, se oli kun emme tiedetty TVn tekemisestä mitään, hmm. vaan me mentiin ja tehtiin tavallaan sitä mitä me haluttiin semmoisella mm. poikamaisella innolla ja vimmalla ja ehkä niin kuin vähän tuoreemmalla ja uudella kulmalla, mm. niin, tota, ö, niin siihen tarvittiin tuotantoyhtiö ja pohjalaisethan on aika semmoista yrittäjäkansaa, että tehdään itse ja opitaan tekemisen kautta. niin, niin tota, kyllä siinä aika paljon kantapään kautta opittiin. Ja tavallaan se alkuvaihe, joo, Suomessahan oli niin kuin helppo tehdä duudsoneita ja tuotantoyhtiönä. Ja sitten meille tuli siihen oheistuotteet mukaan, nämä jatkaa on eläin ja vituhullupaidat, mitä myytiin niin kuitenkin kymmeniä tuhansia. Mm. varmasti meidän mertsiä niin kuin kokonaisuudessaan ja se niin kuin tuoteperhe kasvoi ja sieltä tuli sen verran rahaa, että me pystyttiin investoimaan sitä sitten taas meidän kansainvälisyyteen. Ja, ja niin kuin tekee myyntireissuja Losiin ja kannesiin ja, ja myös jossain vaiheessa tuottamaan niin kuin kausi duutsoneita Tappiolla, koska me nähtiin se, että kun me myydään tämä maailmalle, niin sitten me saadaan sieltä palautuksella se meidän investointi. – Okei, okay. siinä on sellainen startup-henkisyyttä sitten tavallaan, että ollaan valmiita se oli ehkä joku aika raakille versio startupista, mutta se oli se, että me haluttiin tehdä ja sitten me käytettiin se, me ollaan aina oltu niin itse rahoitettu itsemme. – Joo. – se on ollut ja sitten tavallaan siinä on se kaunista, että sit sä oot vain itelle vastuussa. Ja sit sä voit itse myös määritellä ne sun niin kuin tavoitteet. Joo. Ja, ja. Ja, tota, ja sitten siitä kun me oltiin opittu tavallaan ehkä itse se polku, että miten duutsonit tehtiin ja myytiin maailmalle, niin sitten. Sitten me ja me kysyttiin ihan hirveästi apua silloin, koska suomalainen on maailman paras auttaja. Mm. Suomalainen on myös maailman huonoin pyytämään apua. Mm. Ja siinähän se tulee se konflikti. Mutta, mutta meitä auttoi siis Markus Selin, Renny Harlinit, ää, tosi tämmöistä vanhan luokan tavallaan, niin kuin Seppo Westerinen oli silloin elossa, joka Hanoi Roksin managerina toimii ja Himin managerina. Ja sitten tota ne neuvoja antoi meille tiedon ja rippeitä ja me pistettiin siitä tavallaan sit meidän niin paketti että tehdään näin. sitten mentiin vaan pelottomasti niinku neuvotteluihin ja mietittiin, että että miten, miten Dudsonit saisi maailmalle tai johonkin muuhun maahan. Ja yritettiin ja tehtiä, ja jos tuli virheitä, niin opittiin niistä. Okay. Mutta lähdettiin tekemään. Me ei niin kuin jääty lähtökuoppiin miettii liian pitkäksi aikaa, mm. vaan heti lähdettiin tekemään. Ja sitten kun me opittiin Dudsonilla, miten tehtiin, niin mä ajateltiin, että tässä olisi kiva muita suomalaisia tuottajia ja sisällöntekijöitä, niin kuin Madventures ja Kilarmaan. Yeah. Ja sitten me ei niitä taas niin kuin maailman maailmalle menemisessä ja vallotuksessa. ja Mad Venturesin kansainvälisen version sai sain myytyä äh jenkkeihin Travel Channelille ja Englantiin Fiverr-kanavalle ja, Fiverr -kanavalle. ja ne pystyi sillä plus Suomi-budjetilla tekemään taas hienon kauden maailmalla. Mm. Ja, ja toinen oli taas sitten Kilarmaan tietenkin kaksi kautta ja niitäkin on myyty, on myyty 150 maahan viisi kautta mm. ja, ja tota, niin kyllä Kilarmaankin on myyty johonkin 80. Okay. Okay. Ja, ja niin kuin Mad Ventures myös meni aika hyvin. Yes. Tosi menestynyt toi niin kuin ihan Rabbit Films, kun teidät niin tunnetaan Dudesoneista, nykyään possesta, mutta siellä takana on ollut ihan älyttömästi kaikkea muutakin, yritystoiminta ja muuta, toi on mielenkiintoista kuulla kyllä näitä tarinoita. Oho, ja on se muuttunut paljon, sitten tavallaan kun toi vaihe oli, että oltiin autettu noita, niin sitten ajateltiin, että miksi me voitaisiin tehdä Suomessa enemmän telkkariohjelmia ja, ja niin kuin myös Suomen kanaville, koska meillä oli sen verran sitä tietotaitoa ja ammattitaitoa ja ehkä sellaista uutta freesiä kulmaa muodostunut ja, ja sitten ennen kaikkea semmoista nälkää ja semmoista raivoa, että mennään maailmalle ja tehdään hmm. muutakin kuin vaan Suomeen. Kyllä. Ja sittenhän meidän me aika yksinkertaisesti aina tehty niin, että palkataan fiksumpia ihmisiä kuin me. Eli niillä on jotain vahvuuksia, mitä meillä ei ole. Ja, ja ehkä Rabbit Films tänä päivänä, <coughs> mitä toimitusjohtajana on Olli Suominen ja, ja kehityspäällikkönä on taas niin kuin Tuomas Summanen. Ja ne on niin kuin Suomen kovimpia tekijöitä, että Olli, hmm. Olli Suominen... Mä Palkattiin Neloselta, se oli siellä kanavajohtajana ja se tuli meille sitten toimariksi ja, ja tota, sitä ennen me oltiin palkattu Summosen Tuomas, joka on kehittänyt Putouksen ja tämmöisiä ohjelmia tuossa matkan varrella, okay. joka tekee siis näitä meidän originaaleja, kaikki Ultimate Escapeista, niin kuin pitääkö olla huolissaan ja, ja Et tota, sitten sitä kautta se rupesi, niin kuin Rabbit Films, mitä se tänä päivänä on, niin kasvaa ja me siirryttiin enemmän, niin kuin tausta-alalle ja mä muut, muutin, jenkkeihin vetää meidän jenkkitoimistoa ja sitten taas niin kuin enemmän toiminut siinä hallituspuolelle. Tänä joo. päivänä meillä ei ole mitään operatiivisia vastuita. Ö, toi on tosi mielenkiintoista, että miten te lähditte skaalaamaan tota Rabbit -filmsia ja vaikuttaa siltä, että niin kuin yksi tärkeä osa teidän menestyksen takana oli se, että miten te onnistutte tuomaan lahjakkaita ihmisiä sinne mukaan. Että tavallaan, että se on niin ihmisbisnestä ennen kaikkea. Ennen kaikkea, joo. Miten te onnistutte löytämään niin kuin, aitoa talenttia. Aitoa talenttia on kuitenkin, ei sitä niin kuin, ole niin paljon loppujen lopuksi. – Niin esiintyjä puolella, niin, kyllä tai se yli, ennen sitä yli, lähti. – sen niin kuin, se Rabbit Filmsin no, mukaan Varmaan se, niin kuin, miksi rap, se, se, se yritys, Rabbit on mielettömän hyvä niin kuin, työkulttuuri. Ihmislähtöinen ja välittävä ja me ollaan aina sanottu, että me niin kuin johdataan rakkaudella, koska rakkaus on ilmasta ja se, että sä välität työntekijöistä ja niillä on hyvä olla elämässä, niin ne tekee silloin paremmin töitä. Joo. Siitähän se kaikki lähtee. Me ollaan aikoinaan annettu tarjottu niin kuin, ryhmäterapiaa ja yksityisterapiaa tavallaan siis silleen, että, että, jos sulla on asioita elämässä, mitä sä haluat toteuttaa, että okei, mä haluaisin, että mulla on vaikka joku harrastus, missä mä käyn vaikka että enemmän Taekwondossa, että mä haluaisin jonain päivänä, että mulla on tämmöinen vyö. Niin sitten me ollaan niin kuin, rohkaistu sitä, että me tuohon ja tuossa on alla sali ja sinne pääset treenaamaan, että, tai, tai, joskus meillä oli tämmöinen ryhmäterapiasessio, niin me editoin ja oli silleen, että, että niin vähän niin valittelee, että mä oon liikaa töissä, että no hei, kerran viikossa date night. Mm. Niin kuin tämmöisiä asioita, jotka vaikuttaa, että eihän silloin sen työn takia, työn kanssa mitään tekemistä, mm. mutta sen oman elämän kanssa. Ja sitten ne tekee sitoutuneemmin ja paremmin töitä. Ja siitä on muodostunut tosi kiva työkulttuuri ja ilmapiiri meillä rävittiin. Mutta ennen sitä, niin se lähti kaikki varmaan sitä, että me tehtiin ja me pistettiin henkemme likoa ja tehtiin vaarallisia juttuja, niin me ei oli pakko olla semmoisia työntekijöitä, tai kameramiehiä, äänittäjiä, tuottajia siinä niin kuin ryhmässä, jotka välittiin, jotka ei vaan kun kello tulee viisi, niin kamera tippuu ja lähtee menemään. Koska se niin kuin täytyy olla yksi iso perhe, koska mm, siinä kyllä. sattuu, ja tapahtuu. Ja sieltä se on jo lähtenyt sieltä niin kuin ihan alkuajoista ja sitten se on kasvanut tietenkin. Ja me ollaan käytetty konsultteja ja vetäytymisiä, niin, kaikkea niin. mahdollisimman paljon tässä matkan varrella on yritetty aina saada ja oppia uutta, koska aina pitää pysyä liikenteessä, eikä jämähtää Kyllä. siihen, että nyt on, näin on hyvä ja nyt tämä toimii vaan. Aina vähän kehittyä. Joo. Sitten kun te lähdette viemään kansainväliseksi esimerkiksi niin jenkkeihin, jos en ole ymmärtänyt väärin ja niin olisi sillä aika kova painotus, niin mi mitä eroita huomasitte, kun lähdette jenkkeihin? Se on ihan poskettomasti isompi ja kilpailumpi markkina, ja se on täynnä sitä talenttia on Suomessakin osa ihmisiä, mutta se on nyt pikku verrattuna niin jenkkeihin, niin mitä haasteita huomasitte sit siinä kansainvälistymisessä? No tota, kaikki mahdolliset. Raha, <laughs> aika, visio. <laughs> niin kyllä, kun me ollaan kuitenkin niin pitkällä tähtäimellä, teka Dudes on aina tehty sitä autettu Kilarman ja Mädiä niissä, ja sitten tavallaan rakennettu Rabbit Film semmoiseksi niin kuin tai alku, me ollaan ra lähdetty rakentamaan sen jälkeen Rabbit ja sinne on tullut tätä talenttia näitä ihmisiä sen takia, kun ne on halunnut työskennellä tämmöiselle sähäkälle asennetta tänään olevalle hyvälle niin kuin välittävälle työnantajalle tai työpaikkaan. Mm. Ja, ja tota, Mutta sitten kun mentiin Jenkeihin, niin no, sit meidän visio niin sille oli hyvä ajatus ja edelleenkin, että me tehdään Suomessa omia ideoita, hirveän moni tuotantoyhtiö ei enää tee omia ideoita. Niin kuin meillä taas on kaikki nämä olla huolissaan possee, Atlantin yli, Ultimate Escape, jota on myyty myös maailmalle. Öö, niin me, me, se on ollut aina meidän vahvuus ja me ollaan katsottu sitäkin aina niin, että mitä muut tekee, niin tehdään me jotain muuta. Et mm. tuolla on niinku laulukilpailuja, niin se ei ole ehkä se meidän juttu, vaan mitä me voitaisiin tehdä jotain täysin eri lailla. Mm. Et aina on lä lähdetty hakemaan jotain uniikkia ja kiinnostavaa. Ja sitten me nähtiin se silleen, että me tehdään Suomessa ohjelmia, me saadaan niistä luvut, tulokset. Ja, ja, me ymmärretään, että mikä tässä itse asiassa toimikin. Ja sitten sen valmiin tavallaan testatun formaatin kanssa mentiin jenkkeihin ja no. aina, se mikä meissä on ollut aina, niin me ollaan aina haluttu tehdä töitä kaikkein parhaiden kanssa, Et, koska silloin kun sä te, löydät ne parhaat, niin, niin tota, ne saa tuloksia aikaa. Ja Kyllä. sun menee kuitenkin ihan yhtä paljon aikaa siihen, jos sä teet huononkaan kuin et sä teet sen niin parhaankaan tai huononkaan menee vielä enemmänkin. Mm. Et me ollaan lähdetty aika kunnianhimoisesti ja pelottomasti aina aina tekee ja löytää noita kumppaneita ja sitten me ollaan aina oltu sanamme mittaisia miehiä että me ei olla niinku yli tai yli vaan me ollaan luvattu se mitä niin me ollaan myyty ja sitten me ollaan annettu enemmän eli niin perus under promise over deliver mm, just näillä. ja sillä, sillä mä uskon ja sitten meidän Persoonissa ja tässä visiossa ja siinä eksotiikassa, että me ollaan saatu käännettyä ne vahvuuksiksi niin, että ihmiset on halunnut tulla meille, meille töihin. Ja, ja tota, meillä on jenkeissä hirveän hyvä edustus, joka me ollaan jo kauan sitten saatu sitoutettua. Että meidän lakimies on edustanut meitä nyt 20 vuotta. Oho. Ja silloin kun mä tapasin meidän lakimiehen ja sitten mä olin sen kotona vierailemassa, sen poika oli varmaan kuusi tai kahdeksan. Mä pelasin sen kanssa no. siellä, tiedätkö? No sitten 15 vuotta myöhemmin palkkasin sen Ultimate Expedition-ohjelmaa, kun me tehtiin YouTube Premiumille käsikirjoittajaksi. Ja nyt ennen uuden vuoden vaihdetta, niin mä lähetin sille postikortin, että ei onneksi olkoon lapsesta. Ja. Eli yhtäkkiä niin meidän lakemiehen poika, niin mä oon tavannut sen, kun se on pelattu gitaariraa. Mutta se on niin, kuin, niin kuin kun me ollaan tehty hyvien tyyppien kanssa ja intuitiota käytetty ehkä siinä, että ketä on valikoitunut, niin niistä on tullut niistä hyvistä työystä, tai niistä työkumppaneista on tullut hyviä ystäviä. Mm. Ja se on ollut niin kuin kiva, koska siellä Jenkeissä se, että sä pysyt agentin ja lakimiehen tai managerin top of mindissa, niin se vaatii muutakin kuin vaan työtä. Niin, ehdottomasti. Musta tuntuu, että niin kuin menestyvät yritykset vaatii aina sen niin kuin hyvän työkulttuurin ja sen hengen, että no, siinä se, sydämen. lopulta lähtee. Niin tehdään just sitä, mitä halutaan, siinä ollaan parhaita sydämellä, niin silloin tulee hyvä tulos, oli se sitten niin mitä vaan elämässä. Hmm. Kyllä, just näin ehdottomasti. Ja sitten se yritys toimii niin kuin rasvattu kone, koska tavallaan sitten kaikki ystäviä keskenään ja silloin se kommunikaation kynnys laskee tosi paljon ja tavallaan Eli vaikka voitte mennä duunin jälkeen ja silloinkin käydään näitä asioita läpi ja se vaan toimii niin tehokkaammin se koko prosessi. Niin on no, joo ja tuota pystyy tekemään silloin, kun on nuori, mutta sitten kun on täynikäinen kuin niin siinä tulee se vaihe, että jossain vaiheessa pitää työ ja elämä erottaa, mm. että sä et vaan niin uuvu ja sitten meillä kävi esimerkiksi silleen, että me ollaan kuitenkin Laasalla Jarnonkaan niin kun aloitettu pyörittää räpittiin silloin 2001, sitten me ollaan oltu toisemme pestmänä ja me ollaan toisemme lapsiemme kummeja ja sitten me vielä rakennettiin Helsinkiin huvilakujalle kämpät niin, että me ollaan niin kuusi metriä ovelta ovella. <laughs> niin. saamme. saa me duuniin, duunii. sit sä tuut himaha, että lapset tarhastut siihen, että kotiin, sitten lähdet käymään pihalla koiran kanssa, moi moi, ja sitten puhut siinäkin vielä niin tavallaan työasiaa ja sitten vaimot on vielä, niin kuin, no tän hetken, tän, tänä päivänä ex-vaimot on vielä parhaita kavereita, okay. niin sitten tavallaan, että se oli niin kaikki liikaa, että siinä vaiheessa piti ruveta erottelemaan, että tässä on tämä työ ja tässä on tämä elämä. Ja se on ollut ehkä tällä vanhemmalla ikää se isoin oppitunti kaikkeen, että oppii sanoa ei. Joo, onko se vaikuttanut teidän ystävyyssuhteisiin lopulta negatiivisesti? Mä oon joskus Kevinin kanssa pallotellut tätä, että tulee oikeasti, niin kuin joskus me oltiin prosenttia ystäviä, nyt me ollaan niin kuin valitettavasti niin kuin 95 prosenttia tehdään työjuttuja, vaikka me ollaan edelleen parhaita ystäviä, mm. mutta se tavallaan niin kuin me halutaan pystyä panostamaan enemmän kyllä. siihen, että mutta ollaan siis myös vapaa -ajalla. Se lähtee sitä, että tiedostaa se. Ei me ymmärretty tuommoisia nuorena, vaan me oltiin vaan innossa ja mm. tehtiin ja kaikki aika meni siihen tekemiseen ja siihen työhön. Ja, ja tota, ää, mutta kyllä me ollaan sitä niin kuin läpi historian työstetty ihan niin kuin terapiassa tai konsulttien kanssa ja niin kaiken visionäärien kanssa käyty läpi erinäköisiä polkuja ja tunnistettu myös niin kuin toisissamme vahvuuksia ja heikkouksia, että sitten kun me tehdään niin paljon töitä, niin ei yritä niin kuin tuputtaa jotain asiaa toiselle, että sun pitää hoitaa tämä, joka ei ole sille luontasta ja siitä tulee kiistatilanne ja sitten meille tulee väliin narinaa. Että tavallaan me ollaan kyllä niin kuin hirveän tietoisesti ja proaktiivisesti hoidettu sitä meidän ystävyyssuhdetta, Joo, mikä kyllä. on välillä ollut ö, niin kuin liikaa kääntynyt työsuhteeksi, ja sitten kun me ollaan huomattu, niin me ollaan saatu korjattua se, ja tänä päivänä se on niin kuin terveellä mallilla, että se on niin kuin työtä näin, ja sitten on ystävyyttä näin. No, hieno kuulla. Mutta siis se, että, että mun mielestä siinä, niin kun mekin Jenkkeihin lähettiin ja ö, miten me saatiin hyvä porukka kasaan, niin se on kyllä se oli sitä, että rohkeasti lähti ja sitten analyyttisesti niin sen, että mitä, mitä, me tarvitaan, minkälaisia vahvuuksia me tarvitaan lisää jenkkifirmaan ja, ja, minkälaisia persoonia. Ja sitten sen perusteella valittiin, että me ei vaan menty fiilispohjalla, vaan hirveän analyyttisesti samalla. Ja sitten totta kai me ollaan tehty ihan hirveä määrä virheitä. Mm. Mutta mun mielestä siinäkin on tärkeää se, että tiedostat, mitä haluat tehdä, pilkot sen palasiksi, analysoit, että mitä me tarvitaan ja sitten lähdet tekemään. Kun hirveän moni, varsinkin valitettavasti Suomessahan on paljon yrityksiä, jotka puhuu, että ne haluaa lähteä maailmalle, mutta sitten niiltä kuitenkin puuttuu ne ballsit. Kyllä. Et siellä on kiva ehkä käydä, lentää ja katsoa, mutta että sä sitoudut siihen, teet sen päätöksen, panostetaan siihen tämän verran tai annetaan sille näin paljon aikaa ja mennään ja katsotaan se täysillä ja sitten Katsoo vaan, että kuka tekee maailmalla mitään samanmoista tai niin kuin joka liippaa läheltä ja yrittää oppia niistä, mitä virheitä ne on tehnyt ja mitä ne on tehnyt hyvin ja sit vaan niin kuin kaasuu. Ja sitten siihen on pakko sanoa, että Suomesta kuitenkin tulee mielettömän innovatiivisia tuotteita ja huikeita sisältöä ja ideoita ja niin kaiken näköistä bisnestä. Ja tässä on mahtavaa se, että Suomi on aika pieni markkina, niin täällä pitää löytyä. Niin kuin optimoitu idea, että se pystyy tuottaa, koska mm, tämä ei totta. ole mikään jenkit, missä ihan sama, mitä sä pistät sinne, niin aika moni ihminen nostaa kuitenkin tai katsoo. Niin, tämä. Kyllä. kyllä. Et, tuota, Suomesta tulee kyllä paljon, paljon tosi hyvää. Joo, tosi mielenkiintoista. Pikainen paussi tästä huikeasta keskustelusta. Kiittääksemme meidän jakson yhteistyökumppaneita Sorteria ja Luttia. Ensinnäkin Sorter, jos te haluatte parhaan välittäjävertailun niin kuin sijoittamisessa, kuten ollaan puhuttu, niin välittäjä on ihan hemmetin tärkeä asia, niin katkaa sorterin välittäjävertailu, siellä on kaikki speksit, siellä on niin kuin hinnat, siellä on no, pitkälti hinnat, mutta tiedätkö, kun sulla on kymmenen eri hintatyyppiä, niin sä haluat käydä ne kaikki läpi ja siellä on tosi kivasti, Kyllä. Siellä on tosi kivasti vertailtuna ne. Ja kryptovertailu myös ennen kaikkea. Kyllä. Ja toinen kaupallinen yhteistyö eli LUT, niin mikä tässä jaksossakin on monta kertaa tullut esille, oma intohimo, sen parissa työskentely ja LUT on paras yliopisto Suomessa mahdollistaa tällaisia hienoja opiskelijoiden tavoitteita ja intohimoja. Siis esimerkiksi mitä LUT on tukenut meidän toimintaa ja meidän intohimoa tuottaa sijoituskästiin, niin esimerkiksi LUT antoi meille yhtä jaksoon oman studion, kun me nauhoiteltiin Viktor Sinelmanin Suomen osakesäisten toimarin kanssa. Oma studio, siellä oli LUTilta media Expertta, ja auttaa meitä käyttämään niitä kameroita. Siellä oli 6K-kameraa ja siellä oli hullu setupia. Ja niin kuin ihan sikamageet, että yliopisto oikeasti aidosti haluaa viedä oppilaita eteenpäin ja tukea. Ja sitä kautta me voidaan kyllä lämpimästi suositella Lut, kyllä. LUT yliopistoa. Mutta enemmittä puhetta takaisin keskustelun pariin. Öö, mennään tuosta siihen, että kun te aloititte yrittämisen vuonna 1997 <laughs> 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 ja se olit silloin 17-vuotias ja tänä jälkeen maailmaan kohdannut ihan huikeat muutokset. Miettii digitalisaatiota, sosiaalisten mediaa ja alustat, mitä nykyään on, niin ei ollut silloin edes olemassa. Ja, ja tavallaan, niin kuin, jos mietitään tätä muutosta, niin jos sä nyt aloittaisit nollasta 17-vuotiaana, niin miten sä tekisit sen? Miten sä rakentaisit yrityksen ja oman brändin? On muuten hienoa se, että kun me aloitettiin no 2001 tuli eka ohjelma olla, niin hän tuli vasta 2006 tai 2005. Me tehtiin kuitenkin niin 4-5 vuotta, että YouTube ei ollut edes olemassa ja nykyään se on se eka paikka, että pistät sinne ei, näin matskut niin koko maailma heti on mahdollisesti niin potentiaalisesti näkee sen sisällä. Hmm. Uh, no kaikkihan lähtee siitä intohimosta ja palosta, mitä sä haluat tehdä. Liian moni tänä päivänä mun mielestä katsoo, että mitä muut tekee tai mitä katsojat haluaa, hmm. mutta sitten monesti menee helposti vähän vikaan. Ja sitten sit jos se sisältö ei toimikaan, niin tullaan monesti siihen, että, että mitä mä teen väärin ja voi kauheata. sitten sä niin katsot katot myös omaa ihmisyyttä sen niin menestymisen läpi. Mutta jos sä tiedät, mitä sä haluat tehdä, mm. tai tiedät edes suuntaan, niin lähdet testaa sitä, että katsot sen oman intohimoja, millä sydän sykkii, rupeat tekemään sitä, ja, ja pitkällä tähtäimellä näitä juttuja aina tehdään. Että ei silleen, että jos joku ei toimi heti, niin sitten voi ehkä katsoa, että mikä osa tästä toimii ja mikä ei, ja muuttaa ja kehittää. Tai sitten lähtee kokeille viittä eri juttua, missä kuitenkin taas on sama, että mistä sä, mitä sä haluaisit tehdä. Eli Kyllä. se lähtee sieltä omasta itsestä. tavallaan omasta. tämmöinen niin, kun se lähtee sieltä omasta itestä Ja sitten järkevästi kannattaa, mun mielestä, kaikki lähteä rakentaa, eikä vaan niin pelkästään itsensä varaan, koska se on sitten semmoinen niin polku, jossa palaa, palaa loppuun jossain vaiheessa uraa tai elämää. Mm. Et tota, löytyy semmoinen ilo tehdä sitä omaa juttua ja sitten miettiä, että mikä tässä on sitä ydintekemistä, missä mun pitää olla mukana. Ja sitten koittaa löytää siihen ympärille vahvuuksia tai ihmisiä, jotka niin kuin, äh, ottaa sulta pois niitä... Niin kuin työtehtäviä, mikä on sun heikkouksia tai sitten esiintymisessä sun heikkous tai mm. miten se ikinä meneekään. Että kyllä se niin kuin ja sitten pitkällä tähtäimellä että tekee semmoisen niin kuin vuoden tai kahden planin tai kolmen vuoden planin alkuun, että miten me nyt viedään tätä podcastia eteenpäin. Ja, ja sitten kannattaa aina piirtää iso kuva, että sulla on niin viiden vuoden suunnitelma, koska sitten tässä niin pystyt miettimään sitä, että ekana vuonna ruvetaan tekemään, mä halutaan tämän kuuntelijoita, sitten me halutaan sitouttaa, sitten se voi vähän lähteä vaikka tälleen ja tulevat vaikka siihen tai joku äppi Tai, mm -hmm. Et sit sä, koska sitten kun sä niin piirrät ja teet sen niin strategian, niin se on aina jossain takaraivossa, ja kun sä sanot jotain asioita ääneen, Ääneen, niin Niillä on tapana myös lähteä toteutumaan. Mm. Eli ne unelmat kannattaa ja niinku tavoitteet sanoa ääneen. Ja se on se niin kuin, tavallaan niin kuin, univers, pyytää universumilta, että ne tapahtuu. Manifestoa mm. sen. Kyllä, sen niin kyllä. Kyllä, kyllä. Toi pitkä Ja sitten syys. sitten on yksi on kanssa se, että niin kuin rehellisesti ja välillä on hyvä pysähtyä analysoimaan ja ennen kaikkea välillä on hyvä pysähtyä ja iloita niistä saavutetuista niin kuin tavallaan etäpeistä. Et miten huikeasti tekin olette vetänyt tätä ja mikä tuli oli sadaskaardessa. Sun, oli... sun jakso tulee olemaan sadaskaistoista. Niin 112 jaksoa. Oletteko te niin kuin ja pysähtyneet pysähtynyt tällä teidän porukalla ja sanoneet, että hei vitsi, me ollaan tehty hienoa duunia. Fiilistellyt vähän, että mitä kaikkea, mistä lähti Kuuntelette vaikka eka ja viidenne ja, ja niin viidennenkymmenen ja sadannen podcastin. Ja sitten mietitte, että vau, mikä matka. Ja mikäs, onko tässä muuten jotain, mikä on tippunut matkan varrella? Vai onko tämä niin kuin, me ei ainakaan Dugena ikinä muistettu pysähtyä hmm. ja kiittää itseämme tai toisiamme. Et me niin, kuin alkuvura, niin se meni vaan ja juostiin täysillä. Mä muistin asioista, mitä kaikkea teki, vaikka ollaan päästy latinalaisen Amerikan niin kuin Äh, niin kuin Musiikki Award Gaalat juontaa ja EMA Euroopassa ja ollaan siellä Kings of tai Metallican kaa tai niin ihan huikea tuttuja, mutta se on ollut aina näin vaan. Niin. Tos, täytyy, san täytyy sanoa, että ollaan me pari kertaa, kyllä meillä on ollut saunailta porukalla ja ollaan käyty kahvitteleen mutta ihan just niin kuin puhut, kyllähän se totta on, että kun on niin siihen, mitä tekee, niin yleensä kun nauttii niin paljon siitä ja menee vaan suoraan seinistä läpi, niin sitten sitten voi unohtua se, mikä on mm. sit niinku ikävä juttu. Että tavallaan kyllä siitä pitäisi pystyä pysähtyä nauttimaan. Mutta mut kyllä mä sen voin sanoa, että vaikka kuulostaa hyvin narsistiselta, niin mul taitaa ainoa Spotifyn kuunnelluin podcast, meidän oma podcast, niin siksi mä en kehtaa ikinä ke jakaa sitä muille tuolla Instagramissa. Kyllä mä <kul> teen laadun tarkkailua aina. Hyvä. Joo. Ja toi, toi mitä sä mainitsit niinku pitkäjänteisyydestä, niin on loistava pointti, mutta se on ehkä eri asia, että sä kuulet sen silleen, että Aa, no Jukka sanoi mulle, että on pitkäjänteinen. Mm -hmm. Ja sitten sä oikeasti koet sen, koska miet miettii vaikka niin sijoituskästin kanssa, me tehtiin tätä kaksi vuotta ennen kuin me saatiin sit about senttiikään. Ja sitten sit yhtäkkiä tavallaan se on sille ketsuppulon korkki auki efekti. Niin miten tavallaan sä pystyt olemaan sit pitkäjänteinen, jos sä et niin mm -hmm. oikeasti tiedä, että mitä se vaatii. Tai se on tosi vaikeaa olla pitkäjänteinen. Niin, no joo, mutta sitten siihen varmaan pitää asettaa just se tavoite, että tehdään tätä vaikka vuosi. Mm ja opitaan, että missä mennään. Öö, ja sitten samahan niin tänä päivänä, että kun me lähdettiin nyt viimeisin kerta jenkeihin, niin me lähdettiin omarahoitteisesti tavallaan niin kuin jatkuvasti sitä tekemään. Öö, mutta ehkä tänä päivänä mä tekisin siis niin, että mä hakisin siihen startup-hengessä rahan ja katsoisin, mm. että kuinka pitkään meillä riittää kiitorataa, ja sitten mä asettaisin ne tavoitteet siihen, että me päästään sinne. Okay. Ja ehkä mä lähtisin sillä sitä pitkäjänteisyyttä, että jos sä nyt aloitat jotain tai mä haluan aloittaa Instagramiin, niin mä nyt teen sitä eka vaikka tälleen puoli vuotta. Mm. Ja katso, missä sit ollaan. Eikä niin, että jaksaa viikon postailla tiettyjä juttuja, että ei ole ruvennut toimiin, niin jäh. ei musta mm. ole tähän tai sitten, että jotain on vielä, miksi ei tätä ole, mä teen jotain muuta. Vaikka se olisi saattanut lähteä, mutta siihen menee aikaansa vaan, että se niin kuin löytää sen yleisön ja sitten myös sulla, että se niin kuin teet sitä sit niin sanotusti oikein. Joo, ja musta tuntuu, että tällaisen yhteisön kasaamisessa on aina sellainen, me ollaan puhuttu hokistik, että kasvukäyrä on aina se, että tulee jyrkkä ylämäki tasasta, jopa ehkä laskee, tulee jyrkkä ylämäki. Sä oot varmaan Dudsoneista huomannut, että se, ne kasvupyrähdykset saattaa olla ihan niin kuin päivien niinku pari päivää, kun se mm. koko kasvu tapahtuu. Sitten se taas on hetken sama yhteisö, samat katseluvut. Sitten taas tulee joku niin hyvä kontentti, että se taas niinku vähän niin kuin räjähtää katosta läpi. Just se menee just noin, ja Roman Atwood sanoi kanssa on yksi iso YouTuber jenkeistä, niin tota, se sanoi, että se niin tosi pitkään, että se takoi semmoista, niin kuin, että, että niin kuin tai tota, videot oli kuukaudessa niin kuin miljoonissa. Sitten yhtäkkiä pomppasi, ne olikin kymmenissä miljoonissa. Mm, joo tai kymmenessä miljoonassa, ja sitten se taas pomppasi, niin kuin, mutta se oli just tolleen hokistikmaisesti niin, Ja kun sä teet sitä, ne ihmiset puhuu, ja, ja, ihmisillä on arki ja koulut ja mitä ikinä kaikkea töitä, niin ne tekee, että se niin pikkuhiljaa tapahtuu, ja sitten siellä osuu joku. Niin, kyllä. Ja niille niin kuin, tavallaan, kun sä teet pitkällä tähtäimellä, niin silloinhan sä jätät myös tilaa niille niin sanotulle sattumille. Mm. Eli jossain vaiheessa joku osuu. Joku osuu, niin kannattaa ehkä katsoa myös, mikä tässä oli erilaista kuin muissa, vai oliko se vain niin säkää. Kyllä. Joo. Ihan hirveästi on tullut loistavia vinkkejä meidän kaikille kuuntelijoille, miten voi sitten itse lähteä kasvattaa, etenkin tässä somegeimissä. Ja on kaiken avain on myös se niin kuin yhteisö ja Kyllä. se niin kuin tekijöiden... Niin kuin, että jaetaan yleisöjä. Joo. Että, että hei tehdään podcasti yhdessä, tulette mun podcastiin, mä tuun teidän podcastiin, sitten postataan ja pistetään ne yhtä aikaa ja sanotaan, että hei mä kävin muuten sijoituskästissä, mm. tulkaa kuuntelemaan, kun jätkät oli meillä, Jos on ja se jalkaa. Se, <laughs> se on just näin, että se on niinku, tavallaan sä jäät heti siitä koko genrestä pois, jos sä et tee yhteistyötä muidenkaan, että se on oikeasti niin kuin plussummapeli joka mm. kerta, kun sä teet yhteistyötä, mekin ollaan nauhoitettu ristiin monta jaksoa, niin kaikki on siitä niin kuin saanut positiivista itselleen. Ja kyllä. se on hienoa tuossa niin influencer-maailmassa, että ne on aika avoimia tuommoiselle yhteistyölle, kun vertaa vaikka perinteiseen mediaan, missä kanavakasvat ei voi olla toisen, niin, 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 niin ne ei voi olla toisten ohjelmissa, mutta sitten taas tässä somemaailmassa, niin tehdään yhdessä, niin me kaikki kasvataan tai kun genre kasvaa, hmm. niin se on niin kuin tosi tervettä. On. Kyllä. Sitten vielä ihan niin kuin tuohon henkilöbrändiin liittyen puhtaasti. Onko sulla jotain vinkkejä, että miten tällaista niin kuin, tiedätkö, tunnettavuutta, kun kaikki tuntee Jukka Hildeen, niin tietää kuka sä oot, sun tukka on niin kuin legendaarinen, toi, mitä me puhuttiin ennen jaksaa. <coughs> Tuo, tuolla jotkut, tuolla jotkut mummot katsoivat kun <coughs> niin. sä et löytänyt tänne studiolle, ja mä näin, kun sä juoksit siitä tota, pakaneemeen pitkin nahkatakki päällä ohi, niin mi miten se rakennat niin, henkilöbrändin? Et se niin kuin pysyy se, että kaikki tietää, ja sä oot se niin kuin itsessään se brändi. Siinä aikaa, pitkäjänteisyyttä. Mutta joo, öö, tosi hyvä kysymys. Ja kyllähän siinäkin, niin mäkin, mä oon ollut montaa. Et mun alkuura mä olin niinku joka näytti hevimerkki, Oli aika kapinallinen, että mä näytin niinku live-ohjelmassa munat ja, ja, <coughs> ja <coughs> niinku, poltin ruotsin lipun ja ammuin ilotulitteella niin, että fissin palkintoständi niin sytty palamaan. Kaikkea niin hölmöä. Öö, mutta mä olin silloin nuoria ja kapinallinen ja, ja rikojen sääntöjä. Sitten mä olin se niinku duutsoni aika pitkään ja sen jälkeen, sitten kun me ruvettiin tekemään myös näitä omia polkuja sen lisäksi, että me ollaan Dudsoneita aina, niin, niin tota, mä niinku itse mietin, että mitä mä oikeasti haluan tehdä ja mikä on se ihminen ja mikä on se, mitä mä voin antaa yleisölle. Mä oon tämmönen seikkailullinen faija nyt, että mä tykkään mm. kuitenkin viedä itteni äärioloihin ja sit mä oon hirveä perhe ja lapset ja läsnäolo ja, itseensä itsensä haastaminen. Ja sit mä rupesin niin kuin, tavallaan se mun sisältö on semmoista, mun yhteistyökumppanuudet liittyy siihen ja kyllähän mä oon tehnyt itselleni semmoiset säännöt, että esimerkiksi niin kuin energiajuomien tai röökin tai tällaisen mä en tuu missään tekemisissä. Mm. Öö, mutta sitten, että mä taas haluaisin tehdä tämmöisiä luontoon suuntautuvia juttuja tai semmoista, mikä niinku lapsimaista leikkisyyttä, inspiroi ihmisissä. Et miettii ne omat asiat, kuka mä oon ja mitä mä haluan olla siinä kanssa pitkällä tähtäimellä. Ja kun mä oon tehnyt sitä sitten taas kumppanuuksien kautta TV-ohjelmissa ja ja niin kuin 360 kaikilla mahdollisilla alustoilla ja medioissa, niin kyllähän se sitten niin kuin on juurtunut jengiin. Mutta olen aina miettinyt sen, että mitä mä haluan olla. Yeah. Ja kuka? Ja sitten mä oon mennyt sitä kohden, että on se helpompi ehkä tulla henkilöbrändiksi, jos sitä itse tietää, mitä haluaa tehdä ja mitä vahvuuksia on sen sijaan, että haluaisi vaan olla julkis. Mm, kyllä. Ja sitten sehän on myös yksi asia, mistä puhutaan paljon, että ootko niin niin brand house vai house of brands. Että se niin tyyppi, jolla on paljon sponsseja ja muita, vai oot sä itsessään se brändi ja sulla on omia tuotteita, mitä saat, mikä on taas mm. sitten tietyllä tapaa makeempi juttu, että sulla on se sun oma Doodsonit parkki. Ja, ja se on myös on kaalattava. Se... Ja jos miettii liiketoiminta niin se on parempi liiketoiminta lähteä rakentamaan uusia niin kuin vektoreita ja uusia tulolähteitä. Kuin se, että, niin on niin tai ehkä se endgame on, se on, on se isompi, hyvä. kyllä. Koska, kyllä mutta on siinä myös isommat riskit. Mm. Kyllä. Et sit, sit, jos, se ei menekään hyvin, niin sit se sattuu omaan nilkkaan. Mutta tätä, ähm, Mun mielestä aika moni, mäkin olen jollekin koululaisryhmille puhunut siitä, että mä, sanoin, että mä haluaisin julkiseksi tai mä haluaisin some-influenceriksi. Mä sanoin, että on, niin millä? Mm. En mä tiedä, että mä haluaisin mutta että ihan ekana pitää miettiä, että mitä sä haluat tehdä ja miten sä haluat olla esillä. Että se, kun sä te, sä, silloin, kun sä teet jotain semmoista, mistä sä välität, niin sun todennäköisesti tulee siinä hyvä. Mm. Ja silloin, kun susta tulee jossain hyvä, niin sitten todennäköisesti se tulee sulle niin ole, taloudellisesti myös hyvä juttu. Kyllä. Että tavallaan silleen päin se vaan menee, eikä silleen, että hei, noi twitch gamerit ja esports, sports nehän tienaa paljon rahaa, että nythän mä niin kuin painan Twitch-tiliä ja rupean niin, niin. Se ei toimi Mutta mä en tykkää paljon pelaa, mutta kyllä mä varmaan. tämä on siis tosi tärkeä pointti. Meillä lähti osakepoiminta harrastuksen takia sijoituskästi, ja siitä mä oon sanonut, että tee just sitä, niin kuin, mistä tykkää. Että ihan vaikka vapaa-ajalla, siis kato nr ja sitten sit, kun sä oot niin, niin kuin hyvä siinä ihan vapaa-ajalla, sä tunnet kaikki pelaajat, niin sä voit päätyä sinne niin kuin kommentaattoriksi tota, tai siis juontajaksi vaikka näihin studioihin. Siis näitä polkuja on niin paljon, mutta keskity siihen, mitä rakastat, koska Uuskuja. ihan varmasti se oikein niin myös sitten hedelmää, jos sä haluat viedä sen sinne. Niin kuin niin me ei ajateltu rahaa, ja me veikkaan, että tekään, että silloin Doodsonin alussa, että se ei ollut silleen, että aletaan tekemään, mm. koska tällä voi tehdä joskus paljon rahaa, eihän se ollut varmaan se motiivi. No ei missään nimessä, kyllähän se oli silloin vielä nuorena, me oltiin vielä 80-luvun lapsia, niin se oli vaan hevimerkkiä ja tytöt tykkäsivät ja niin kuin, vaan tehtiin. Kyllä. No. Ja, sitten vasta niin kuin aika paljonkin myöhemmin, me niin ymmärrettiin se liiketoiminnan laajuus ja ne mahdollisuudet ja ruvettiin rakentamaan sitä eri lailla, mutta edelleen pysyttiin rehteinä silleen ja niin aitoina silleen, että mitä me ollaan aloitettu tekemään, mitä me rakastetaan tehdä. Sehän on muuttunut tuossa matkan varrella, että jos me oltiin aluksi hurjin tämmöinen stunttijengi ja hauskin maailmassa, mikä me haluttiin olla mutta me asuttiin Pohjanmaalla Sian kanssa ja tämmöisessä niinku omassa kuplassa, mielikuvituskuplassa. Ja sitten kun sen aika vähän rupesi menee ohi, niin sitten me mietittiin, ja se oli aika iso, kovakin paikka meille, että me piti astua taaksepäin ja miettiä takaisin niin kirjoituspöydän ääreen, että mikä on se seuraava juttu. Sitten tuli, julka, se tuli taloon, niin yhtäkkiä meistä tuli niin kuin nuorisobrändistä, tulikin uskottava niin household-brändi, mm, joka tunnettiin ja me tehtiin hyvää ja me annettiin siinä myös itsestämme oikeet oikeat aidot puolet, että oli tunnetta ja oli niin kuin tulta ja tappuraa ja kaikkea muuta ja, ja sitten sen jälkeen taas tuli esimerkiksi posse, joka oli sitten taas yhtäkkiä niin kuin koko niin kuin viikonlopun suuri viihde. Mm, että se on niin kuin mekin ollaan muututtu ja mukauduttu sen mukaan, mitä maailma muuttuu, mitä me muututaan, kun tulee isä, lisää ikää ja tulee erilaista asiat alkaa kiinnostaa. Sitten mulla on tullut huippujengiä, ja tällaisia niin kuin, ohjelmia, mihin on taas niin kuin, itse halunnut sitä omaa viedä. Pakko kysyä, Dudsonit tuli taloon, onko ollut tilanteita, mitä on ollut niin kuin, pakko leikkaa pois tai kokonaisia jaksoja, mitä ei ole ikinä julkaistu, eli on käynyt niin kuin jotain, koska mä muistan, että siellä laina tuli vääntöä ja perheen vanhempien kanssa, niin onko joku mennyt yli? E -tota. ei, ole, ei ole jaksoja, mitä ei ole voitu okay. näyttää. Varmasti on kohtauksia, mitä on leikattu pois tai ei, niin kuin, on mennyt ihan niin kuin me ollaan ajateltu, mutta kyllähän me ollaan kästetty ne perheet hyvin, että me ollaan, siellä on joku myyrä aina siellä perheen sisällä, joka ilmoittaa perheestä. me haastatellaan tietty määrä mm. perheitä ja katsotaan, että mikä se oikea ongelma tässä perheessä on ja sen jälkeen menty sinne ja ne on niin kuin, tavallaan tiennyt kuitenkin, mihin ne rupeaa Joo. ja se meidän, mehän ollaan aina niin kuin välitetään ja ollaan positiivisella anarkialla mukana, että me voidaan vähän ravistella perhettä, mutta lopussa kaikki on aina No se on ollut aina Ja sellainen. me annetaan sinne se tavallaan se siemen vaan muutokseen ja me halutaan katsoa hirveästi sen lapsen näkövinkkelistä sitä perhettä Joo. ja niin kuin lasten ehdoilla myös. ja, ja aika moni perhe niin kun saa siitä tosi paljon, että saat otat vaan puhelimet ja sen niinku ulkopuolisen jutun pois ja pistät ne yhteen, annat niiden olla läsnä ja jokainen pääsee vähän tekemään jotain huimaa tai hurjaa mm. ja niin isät tekee jotain, lapset että vau, näette mitä faija teki. Ja kyllä. kyllä. Hei, minkälainen vaikutus sun omalla lapsuudella on ollut nyt siihen, mitä susta on tullut? Puhuttiin pitkäjänteisyydestä ja siitä, että saa olla oma itsensä, niin Onko tällä ollut paljon merkitystä? No on varmasti kaikki kaikessa. Että mun äiti on aina sanonut mulle, että Jukka, että niin kuin ei tarvitse esittää mitään. Olet aina oma itsesi. Mm. Silloin ihmiset joko tykkää tai ei tykkää susta, mutta ne ainakin tykkää siitä oikeasta Jukasta, jos ne tykkää. Eikä jostain semmoista roolista. Se on ollut hirveän niin rohkaisevaa aina, että äiti on ollut niin kannustava, tukeva ja, ja ylpeä, mitä mm. ollaan tehty vaikka välillä on räpätessä roiskun. Mm, <laughs> ja, tota, ää, ja sitten mun lapsuus oli sille erikoinen, että mulla ei ollut oikeastaan sääntöjä. Ja, tota, okay. ja, ja sehän voisi olla aikamoinen disasteri, mutta sitten kun mulla on hyvä sydän, mulla oli paljon rakkautta perheessä ää, ja äidin puolelta ja isän puolelta, että mä koen, että musta välitetään, niin musta tuli hyvä sydäminen ihminen. Mutta mulla ei ollut rajoja, niin sitten mä koen aina, että, että, jos joku on sanonut, että näin ei voi tehdä, niin mä oon taas heti sitten, että katsotaan. No. Että se toimi niin kuin sitten ne. mun hyväksi tässä bisneksessä myös, koska ei Suomesta ollut kukaan lähtenyt myymään maailmalle ne. sisältöä. Me mentiin ja myytiin yli 150 maahan ja avattiin toimistoa tehtiin kaiken näköistä. Mutta mä esimerkiksi mun lapsille, niin mä annan niin selkeät rajat, koska ei lapsi tiedä, mikä on oikein väärin, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä. Niin mm. mä oon aina niin kuin siinä, haluan niille sen turvallisuuden tunteen, että ne tietää, mikä on oikein, mikä on väärin. Kyllä. Eli kyllä se lapsuus on niin kuin hirveän paljon muovannut mua ja, ja semmoinen rohkaisu ja, ja sitten toki kun mä saanut olla sellainen luonnonlapsi, me ollaan härmässä asuttu ja juossut mettässä ja hyppinyt voltteja sieltä ja ukemeita niin sitä kautta on ehkä niin kuin tullut sit semmoista niin kuin liikunnallisuutta plus sitten se, että luonto on tullut tärkeäksi ja läheiseksi itselle. Kyllä. Jos ja. lapsuudesta tuli mieleen, on pakko sanoa. Sä et varmaan tunnista kaveria, mutta Aaro, meidän tota, mediatiimillä, ne on itse asiassa haastatellut sua sähköpostitse ala-asteella. täällä näkyy. näkyy. Hyvä täällä näkyy, muistatko yhtään mistä on kyse, Aaro vissiin jossain en niin, mutta mä en ole ihan hirveän montaa tämmöistä antanut, siis näitä on tullut näitä kyselyitä tulee aina silloin tällä. joskus ne jää mieleen ja upeeta, että tässä on nyt tällainen tilanne Ei, äireen tekemä sapuska, muistat varmaan, että olet puhunut <laughs> näytäpä vielä, näytä, mikä se olisi aikaisempi äh, on siis. me tehtiin tuollainen lehti ala koulun Kuvat, kanssa. tässä on meidän mediatiimilainen aareita. Tällainen haastattelu tehtiin sähköpostilla. Mä sitten hauskaa, että nyt ollaan niin uudestaan haastattelutilanteessa. Että vähän eri, ehkä eri skaalalla. yes, <coughs> Hyvä, hei, mageeta. Olitko kympinoppilas koulussa, alakoulussa? Katsotaan, mitä mä oon vastannut tuohon. <coughs> En todellakaan. Olin koulun kunnialla, mutta olin aika ylivilkas, sen takia joudun välillä ongelmiin. Mutta pilkes silmäkulmassa mentiin, loppujen lopuksi hommat hoidettiin, niin meikäläinenkin loppujen lopuksi sai ylioppilaslaki. Ja opettajat hieman välillä arvaita että Tämä on ollut oikein hyviä. Ja näin se on. Mä olin koulussa vähän vilkas, mutta tota, kyllä mä aina niin kuin, mä olin semmoinen niin kuin että kuitenkin sitten en mä niinku pahuuttani tehnyt, vaan vilkautta, niin sattuu välillä, sattuu ja tapahtuu. Tai siis ihan oikeasti, mutta mun paras kaveri, Muurima Mikki Seenalta, niin me erotettiin eri luokille neljännen luokalla, se pistettiin rehtorin luokalla ja mä meidän luokkaan, kun me oltiin vähän liian villejä. Ja, mm. ja... Niin <coughs> on, kuva oli kuva oli yksi <coughs> Onko edelleen sama? No todellakin. Joo, joo, sehän olisi makea. Nykyään Lua niitä avaruus. tehdäänkin on noita reissuja, Richard Bransonit ja kaikki. Niin. Joo. Ei, ei, ei mikään huono. Pitäisikö tuoda takaisin? Pitää joku heistu, ohjelma. hauska, hauska sattuma. Mutta mut sä oot nyt niinku, Jukka tavallaan tänään täällä sijoituskästistä on niinku semmoinen ja tavallaan me kutsuttiin sut tänne, koska sulla Sattunut on magia. Sattunut tässä. <laughs> niin, <laughs> niin, jos joku näitä juttuja aikaan unohtanut, niin koska sä oot, sulla on Paljon kokemusta, pitkä ura ja sulla on suuri määrä tietotaitoa, mitä mä haluatte, että sä tulet jakamaan tänne. Joo. Öö, mut me katsottiin aika paljon niin valmisteluja tämän jaksoon varten, niin, niin sun haastattelu olisi ollut kaikissa radio-ohjelmissa muualla. Ja, et, etenkin nuorempana. Minusta tuntuu, että toistuva teema oli, että kun sinut pyydettiin sinne, niin öö, vaikka sulla olisi ollut jotain tärkeää jaettavaa sun omia, uratarinoita tai sun omaa semmoista aitoa osaamista, mm. niin sua silti vaan pyydettiin tekemään jotain vaikka niinku herää asioita. Et mä muistan yhden, sä kerroit ö, koulukiusaamisesta ja sun niinku, historiasta siihen liittyen ja siitä, että miten sä pyysit anteeksi siltä, kuka oli ollut kiusaamisen kohteena. Ja mun mielestä se oli semmoinen, minkä sä halusit jakaa niinku vakavissasi. Mm. Ja sitten tämä radiohaastattelu heitti sulle, että no, mutta se tuo viherkasvi tuolla sun takana, niin se ehkä sitten niinku, anteeksi antaa sen. Niin tuliko sulle ikinä semmoinen fiilis tavallaan, että et sua niin epäkunnioitettiin tai että sua ei haluttu niihin paikkoihin sun sen aidon osaamisen takia vaan enemmän vaan tekee jotain härröä asioita, mitkä saa hyviä, hyviä videopätkiä? Äh, no, ei mulle semmoinen olo tullut, että ei olisi haluttu niin sen osaamisen takia, mutta onhan se ollut koko mun urani, niin on ollut aina semmoinen leima siinä, että on ollut altavastaaja, hmm. koska ensinnäkin, jos mä oon ollut business tapaamisessa niin ne katsoo vaan sitä, mitä ne näkee telkkarissa, että tämä on tämmöinen dudes, niin se. Mutta sitten mä oon aina käyttänyt senkin vahvuutena niin, että, että mä oon kuunnellut niitä ja mä oon vastannut niille niin kuin fiksusti. Niin sitten se on ollut ehkä niille vähän semmoinen, että hetkonen, että niinku aliarvioitinko me tämä tyyppi. Mm -hmm. Ja sitten tavallaan se vastapuolen tyyppi on ehkä vähän niinku korjannut asennettaan. Joo. Ja siinä vaiheessa onkin ollut yhtäkkiä aika helppo keskustella. Okay. Et, tota, mutta sitähän on siis ihan valtavasti, että, että joskus sitä niin kuin sanotaan jenkeissä dog and pony showksi. Että mä aika niin kuin kiersin pitchaamassa ohjelmaa niin, niin tota, joku, joku kysyi multa, että hei voisi, me palkattiin semmoinen vastaava tuottaja siellä, joka ei ollut missään nimessä hyvä. Mä kävin sen kapariohjelmaan pitchaamassa, niin se oli, että Jukka, tämä oli Doodsoni aikaa. Mm. Voisitko niin hyppää tuosta pöydältä voltia, voisitko niin, voisitko hapettaa Jarpin tuohon, niin ja aloitetaan palaveri sillä. Mm. Mä sanoin, että siis meidän agentti ja lakimies oli myös sillä että mm. hei, että ei nämä jätkä tullut tänne pelleilee ja tolle ei niin kuin voiteta mitään. Kyllä. Että mm. se, on ollut, se on ollut kyllä aina se lähtökohta, mutta tota, äh, ja ei se, se mun imako on ollut. Ja mä en ole ihan hirveästi kuitenkaan puhunut ennen kuin nyt, kun mulla tuli mun kirja Kivun perintä mm. viime, viime, vuoden lopussa, niin, tota, niin siellä mä oon oikeastaan vasta ekaa kertaa avannut, että mitä mä oon konkreettisesti esimerkiksi Jenkeissä tehnyt. Kun mä avasin sinne toimistoja ja vedin sitä ja kävin myymässä kaikki meidän ohjelmia ja vastaavan tuottajana, juontajana, YouTube Premium, niin kuin isoin historian niin isoin reality -ohjelma ikinä. Niin, tota, niin nyt mä oon vasta niinku kertonut niitä ja mielelläänkin nyt sitä tietotaitoa jaan. Ja Joo. kun mä oon päässyt niinku toimii vanhassa maailmassa, missä ei ollut vielä YouTubea ja sitten tässä uudessa maailmassa, missä YouTube-digitalisaatio ja kaikki tämä some on ottanut vallan, niin mä saan pistää nämä kaksi maailmaa yhteen. Ja sitten vaikka jenkeissä, kun mä tunnen sieltä niin hyviä influenssereita ja, ja niin kuin meillä on hemmetti hyvä edustus siellä, niin jatkossa mä haluan auttaa suomalaisia brändejä maailmalle. että et, et Sen sijaan, että niin kuin menee vanhalla tavalla, että täältä viedään jotain jenkkeihin ja kaikkien vanhojen lakitoimistojen kautta ja markkinointiin menee 10 miljoonaa mm. ja ehkä tulee tuote sitten liikkeeseen, niin mm. voi tehdä eri lailla. Ja siihen meillä on ja mulla on paljon annettavaa, kun me ollaan siellä nyt pian kuitenkin 20 vuotta toimittu. Kyllä. Sä olit itse puhunut tämän sun äänikirjas läpi, mikä on, onko se myös Nextorissa? Veikkaan, me... että se on kaikissa noissa Puppit, Storytel, kaikissa Joo. tämmöisissä. Tämä siis, ei ole nyt mikään kaupallinen yhteistyö, mutta me ei, taitaa tälläkin hetkellä olla 45 päivää ilmasta kokeiluun vielä päällä, niin jos jotain kiinnostaa, niin... Joo, katsomassa. Kivun perintö Jukka Hildenen ja kirjoittajana Joo. Jani Niipola, ja se on mennyt oikein hyvin, ja siellä mä vaan hyvä. vähän sitä niin kuin, myös sitä business puolta että se ei ole niinkään Dudsonin kirja, vaan se on, että mitä Joo. mä oon tehnyt siellä, Joo. Ja, Joo. Ja, Joo. Ja, ja, jo, siellä on varmasti paljon oppia. Ja. Varmasti. Ja ihan, sik ihan sikamage, että sä oot ihan saat puhunut omalla äänellä sen. Että Nii mä niin oikeasti haluan kuunnella sen ihan senkin takia. Niin no se, että oli kai niinku... se niin kuin auttaa siinä tarinassa. Niin joo, joo. ja sitten mä oon kuunnellut noita niinku muiden, vaikka Matthew McConaughin kirjaa, kun kuuntelee, ja kun se lukee sen itse, niin sulla tulee se fiilis, että sä illan rupeat lukea tai kuuntelee, että sä oot niinku nuotiolla sen kanssa. Se mm. kertaa. Se oli vähän mm. se, että mäkin halusin tuohon sen henkilökohtaisen tatsin. Toki siinä samassa mä kuvasin yhtä semmoista seikkailuohjelmaa, että mä lensin Norjasta ja mulla oli ihan ääni mennyt ja mä mm. sen kolme tuntia saada ääntä esiin. Että, mutta hyvä siitä tuli ja no. ainakin mun mielestä on, on saanut tosi hyvän vastaanoton. Mahtavaa. Ja on mennytkin hyvin. Haluaisitko sä, että ihmiset alkaisivat nähdä sun henkilöbrändiä enemmän asiantuntijana ja osaajana ja ihmisenä, kuka on rakentanut niin kuin menestyneen yhtiön ja brändejä enemmän kuin tavallaan, kun moni varmaan kuitenkin miettii vielä niin Dootsan Jukkaa, kuka teki hulluista tunteja ja häröjä asioita. Kyllä, mä haluaisin, että, tai mä oon ihan tietoisestikin nostanut varmasti sitä bisnespuolta ja sitä osaamista, koska se on ollut aina vahvasti läsnä. Ja nyt mm. on ehkä aika siihen, kun nyt jos mä kaadun tästä pöydältä, niin nouse, ylösnousemiseen menee vähän pidempään kuin silloin kaksikymppisenä. Niin, tota, niin, niin mielelläänkin. Mm. Se on se on siis ehdottomasti mun semmoinen puoli, mitä haluan tuoda esiin. Joo. Totta. Olipa monimutkainen vastaus yksinkertaiseen kysymykseen, <laughs> kyllä, <laughs> mut yksinkertais mutta siis ei, mä, ei, se ei haittaa. Mä tykkään tavallaan siitä, että mä oon aika katuuskottava jätkä. Kuka tahansa saa tulla soittaa suuta mulle, mä voin sanoa, että mä oon tehnyt näitä juttuja, mm, mutta mm. sitten mä oon myös tehnyt näitä, että mä oon niin aina skeitannut kahdella rampilla, että siellä niinku bisnesmaailmassa ja viiden maailmassa, mm. ja mun mielestä sen takia mulla on niin hyvä ymmärrys pistää ne kaksi asiaa yhteen. Joo. Kyllä. Joo, Näihin yksinkertaisiin kysymyksiin voi antaa monimutkaisia vastauksia, koska ne on aika ladattuja kysymyksiä ja näissä on aika paljon niin kuin, sisällä, että mm. et, et se on ihan ymmärrettävää. Ö, jos pohditaan tätä tuota yrittämistä vielä, sä oot mun mielestä viitannut joskus, että me tarvitaan kolme viikonloppupäivää mm. Ö, ja jälleen niitä ihan väärin muista ja on ollut aika voimakas tämmöinen niin hustle kulttuuri että sun pitää painaa pitkää päivää ja niin kuin, ei saa olla mitään vapaapäiviä ja 12 tunnin työpäiviä ja kaikkea tämmöistä. Nyt ollaan ehkä nähty sitten tämmöinen liike. Mä oon ollut ihan täysin elämän. väärässä. Siis niin kuin toihan on ihan bullshitti mitä mä oon sanonut. Mä oon ehkä toivonut, koska mä oon ollut mm. siinä umpitunnelissa niin tällaisella katseella niin saada, yrittänyt okay. saada yksin itse tehtyä kaikki kaikessa. Sehän se on joka loppupeleissä munkin tien nosti pystyyn, että mä paloin loppuun, kun mä mm -hmm. yritin kaiken, kaiken tehdä. Nykyään mulla on aika vahva semmoinen motto, että work smarter, not harder. Yeah. Eli yeah. tuossakin, joo, projekteista tulee niitä hetkiä, että pitää heittää kalenteri kalenteriroskakoppaa ja sitten pitää vaan puristaa ja tehdä se. Ja silloin se on niin kuin kestävää tekemistä, jossa näet tunnelin päässä valoa, että on hetkellinen ja sitten palataan normaaliin. Mutta kun siitä ei tulekaan enää normaali, että jos siitä tulee se normaali ja sä koko ajan vedät sitä niin kuin aamusta iltaan tekemistä ja viimeisenä ennen kuin meet nukkuu, niin vastaat työmailin, lyöt läppärin kiirit, mennä nukkuun, pyörit vähän aikaa sängyssä, ettei saa unta, kun duunikelat on päässä niin sitä aamulla, kun sä heräät, niin sulle ei ole kyllä hirveästi annettavaa. Mm -hmm. Et se on vähän niin kuin lähettiä kongelle ja sulle ei ole matoja mukana. Niin kyllä. Ja se on myös aika nopea tapa laittaa itsensä vihaamaan sitä, mistä oli alun perin intohimoinen ja minkä alun perin aloitti. Se on just näin. Ja ihanaa, että sanotte noin, koska niin kuin pojasta polvi paranee, sanan tänään, niin kyllä se on upea nähdä, mikä niin kuin tulevaisuus nuorilla että noin nuoria, että puhutte sijoittamisesta ja taloudesta ja yritysmaailmasta ja ymmärrätte, mä olin 22. niin mä hyppäsin vielä mopolla roota, no. rootsikalla ja niin kuin tiedätkö, hei, näytin kiveksi, niin <laughs> että <laughs> kultainen Venla-gaalassa niin. <laughs> niin. ja tavallaan olit kultainen venla silleen. me ei ollut. vielä olla ja, ja, just, että tämä oli se teidän bisnes. Joku voi sanoa, että me höpötellään johonkin metallikalikoihin. Että, niin. Eihänkään mitään, en, mitään in, Syntyykö in, in tästä in jotain lisäarvoa? Jukka, <laughs> <kentäkin? laughs> niin. <laughs> Jukka sun vierailu luo sen lisäarvon, mutta en mä tiedä minä Kevin. Ne. Me, me vaan ollaan, sitä aina, mitä on me mahtava keskustella ja jutella, kun te noita asioita, missä me meni kuitenkin niin vuosia ja vuosia ymmärtää mm. noin yksinkertaisia hyviä sääntöjä. Se, minkä mä jotenkin itse, mä oon aina lukenut paljon ja tota, niin kuin Tykkännyt myös lukea tuommoisia self kirjoja ja strategiakirjoja ja muita, mutta mä en tiedä miksi silti mä luen ne vastaukset sieltä ja mä luen sen asian, niin silti mun piti aina kantaman kautta oppia. Mm. Että missä vaiheessa elämää se olisi niinku ollut se, että hetkonen, mutta ehkä mun ei tarvitse tehdä näitä virheitä, kun mä niinku olen mm -hmm. nähnyt tai lukenut niistä jo. Kyllä. Okei, Kyllä. tietty määrä pitää virheitä tehdä aina, mutta mut, niitä pidä pelätä vaan mun mielestä pitää aina rohkeasti lähteä tekemään ja se riittää, että tekee parhaansa. Ei se niin kuin onnistuuko vai ei, joo silläkin on suuri merkitys, mutta enemmän siitä pitää olla ylpeä, että hei mä annoin tälle kaikkeni, koska kaikessa onnistumisessa on myös ajotuksella ja tsäkällä vähän tekemistä. Totta kai. Oh. Et pelkästään sillä niin väkisten pysty ihan kaikkea läpi. Osan pystyy, mutta. Ja sitten yksi on hyvä, mitä itse olen tehnyt noissa epäonnistuneissa jutuissa, että jos joku on sanonut ei mulle, niin mä oon aina kysynyt, että miksi. Okay. että mä pystyn oppimaan siitä niin jatkoa. Mm, että miksi Että tämä toiminut teille, tai miksi ette te tykkää tästä, tai miksi tämä teidän mielestä epäonnistui. Olen niin, pystyy. Ja, ja, mä oon aina niin kuin kirjoittanut muistiinpanot itselleni ylös, että mä oon palannut niihin aika analyyttisesti. Joo, Joo tota, mutta jos mietitään sitä, että pitää tehdä kuitenkin kova duuni, niin siinä on varmaan joku osa totuus, koska jos haluat menestyä, sä kunnianhimoinen ihminen, sä haluat saavuttaa paljon asioita, niin voiko sä olettaa, että sä Tuota, pienellä työmäärällä saavutettu niitä asioita. Pitääkö olla joku vaikka aika elämässä, kun sä oikeasti vaan niin painat niitä hommia, vai onko se tarpeellista sun mielestä? Valitettavan usein se on tarpeellista, kun sulla ei löydy niitä ihmisiä, jotka pystyy jeesaamaan tai pystyy auttamaan siinä. Mm. Sitten se jää kaikki sun kontolle ja kyllähän kaikessa, kaikki menestyminen ja kaikki vaatii kovaa työtä. Mm, se tulee vaatii, mutta se, että tarvitsee vetää itseäsi ihan loppuun asti, niin, niin se on ehkä se kysymys tässä, että, että kun löytyisi semmoinen tuki siihen ympärille, sitten painaa sen kovan työn ja sen lisäksi ymmärtää myös semmoisen niin jonkun cut off pointin siinä, että, että nyt kello on yhdeksän illalla, että nyt tämä asia ei enää tästä muutu, mm. puum, huole pois, huomenna on uusi päivä ja niin uudet tuulet. Ja sitten pystyisi vielä vähän relaa ja tekemään. Mutta kyllä mä sanon, että kaikki nuo yliöön menestykset, mitä tuolla näkyy, niin siellä on kyllä vuosien kova työ takana. Joo, ei ole olemassa ylyön menestyksiä. Et, että, niin kuin me puhuttiin siitä, että se hokistik tapahtuu, mutta se vaatii sen monta vuotta duunia. Sitten se hokistik tapahtuu, mutta ihmiset näkee vaan sen hokistikin, sen nousun. ja Tavallaan mm. se luo tämmöisen niin kuin vinoutuman ihmisten ajattelussa, että se tapahtuu yön yli. Se tapahtuu yön yli, mutta se tarvitsee kaksi vuotta sitä mm. niin kuin ennen kuin mm -hmm. se tapahtuu. – Ja Doodsoneilla on paljon sitä, että meitä nähtiin vaan että sinulle kävi säkää, kunhan mm. ne vain sekoili telkkarissa. Ja totuus on ihan täysin päinvastainen, että se niin sekoilu telkkarissa on niin kuin ihan pieni osa sitä, mm mitä kaikkea piti tehdä, että pääsi sekoilemaan sinne. Kyllä, ja ole aktiivinen. Sun pitää antaa mahdollisuus tuurille. Totta kai yksittäinen Tapahtuma. Se, että sä oot täällä, niin on siis isolta osin tuuri, mutta se me ollaan mahdollistettu se meidän työllä. Siitä me ollaan koitettu puhua, että totta kai jokainen voi sanoa, että no, joku yksittäinen asia on tuuri, niin on, mutta sä oot antanut enemmän mahdollisuuksia sille kuin mm -hmm. ehkä sitten joku muu. Ja, ja sitten on myös avoin sille maailmalle, mm -hmm. että osaa kuunnella ja uskaltaa ottaa hyppyjä tuntemattomaan ja katsoa, että hetkonen, mä en ihan tiedä, mutta tässä voisi olla jotain, niin katsotaan ainakin. Kyllä. Ja kokeillaan. Olet kokenut ilmeisesti muutaman burnoutinkin tässä sun pitkän uran aikana, niin mitkä on semmoisia tärkeimpiä opetuksia, mitä sulla on niistä jäänyt käteen? No, voi, voi, kuitenkin olla aika opettavaisia. On joo, ehdottomasti. No siinä vaiheessa pitää olla huolissaan, kun pienestä asioista tulee isoja. Ja ihan pienet niin työtehtävät tai rutiinit tai muut rupeaa vaikuttaa tosi isoilta ja vaikeilta. Joo. Ja siinä vaiheessa ollaan kyllä lipsahtamassa pimeälle puolelle. Ja, ja toinen on kaikkein tärkeintä on se, Varsinkin mun persoonalla oli se, että oppi sanoa ei, kun mä oon ollut aina semmoinen, että kaikki on mahdollista ja kaikkia mä jeesaan ja niin kuin kannan muista huolta näin paljon. Sitten siinä on perhe ja kaikki muu päällä ja työt ja sitten viimeiseksi aina se Jukka. Jos mm -hmm. joku soitti, niin mä niin kuin ylpeydellä kannoin sen, että joku soittaa kysyä kysyy ihan mitä vaan, niin mä pystyn ohjaamaan oikeaan sen, oikealle ihmiselle tai järjestää oikean asian. Mutta mikä järki siinä että sä oot vaan tässä semmoinen kone ja sä jeesailet vaan muita ja sitten se niinku oma Me. kunto ja jaksaminen koko ajan Me. romahtaa. Et, et, mulla se meni niin, niin, mulla oli tosi paha burnoutti, että ei päässyt sängystä ylös ja, ja niin kuin enää itkeä ja nauraa. Mutta sitten kun mä pääsin taas niin ja yksi ensimmäisistä asioista, mitä mä tein, mä piirsin mä seinään ison ympyrän ja mä kirjoitin siihen sisälle, että mitä mä haluan olla ja ulkopuolelle kaiken, mitä mä en enää halua olla, jeesailija, lupailija ja niin bla bla bla. Ja sitten mä oon pysynyt siinä. Okay. Toki se on myös semmoista, että nuorena mulle, niin kun jos projekti tuli mulle, se on niin siistiä tässä ikääntymisessä ja tässä iässä on, on se, että Nuorena tuli projekti, niin mulla oli niin pakko tavallaan löytää tapa sanoa sille joo, koska mä en halunnut niin missään mitään. Kyllä. Mä en halunnut, mun piti olla joka paikassa suunnapäänä tehdä kaikkea, mutta tuntee kaikki. Öö, mutta tota, nykyään mulle on ihan yhtä ok, jos tulee projektin sanoa sille ei kun kyllä. Mm. Mutta mä pidän kiinni mun ehdoista. Mm. Toki niin jo neuvottelee tai mutta se, että ei, kun tämä on mulle tärkeää, että en mä voi, että tää, näin tämän pitää mennä, että tämä sopii mulle kyllä tai ei. Sano ei, niin se moni on yhtä onnellinen siitä, mm. kun ei tarvitse mm. enää. Mutta toki siinä on niin kuin, vuosia, on urat niin ja tietyt tavoitteet jo saavuttaneet. – Niin jossain kohtaa on pakko sanoa enemmän kyllä. Niin kuin esimerkiksi Teemu mun tilanteessa, niin me sanotaan kyllä kaikille mahdollisuuksille, koska tämä on se vaihe meidän mm. niin uralla. Sä sanoit, että sä piirsit sen ympyrän ja sinne sisälle, mitä sä haluat olla. Haluatko sä kertoa, mitä sä kirjoitit sen ympyrän sisälle? – Joo, joo. Äh, Haluan olla hyvä isä, läsnä oleva isä haluan olla ähm, terve, haluan olla äh, niin kuin Jukka Hildeen, tavallaan niin kuin, että mä halusin keskittyä siinä vaiheessa, kun suuri osa mun työtä oli silloin, että mä tein muille ja mä tein niin kuin muita ohjelmia tai myin niitä, niin siellä tuli semmoinen, että mä haluan vielä panostaa itteeni ja omaan uraani, niin mä pistin sinne, että mä haluan niin kuin Jukka Hildeeni panostaa ja mä haluan olla ja mä menin takaisin tavallaan siihen, että kun mä oon tykännyt luonnosta ja selviytymisestä äärirajoista, että mä oon tämmöinen seikkailullinen fai. Mm. Ja sitähän mä tänä päivänä oon. Mm. jos tämä muutos tapahtui silloin niin 2017-2018, kun oli tämä pahin mahdollinen burnoutti, niin, tota, niin sieltä jos miettii tätä päivää, että mä teen Altimed missä mut tiputetaan tuonne luontoon 24 tuntia, mä selviän. Ja niin kuin on päästy tekemään hienoja juttuja Canamille, joka on kuitenkin maailmanlaajuinen brändi, niin tekee niin kuin erinäköisiä seikkailudokkareita, että niillä mönkkäreillä ajaa tuolla jossain Lapissa saksalaisten niin mm. silleen, että on päässyt tekemään niitä asioita. Ja hirveästihan siellä on semmoinen niin kuin valvoivainen, inspiroiva tähti, jolla on myös, niin kuin, joka jakaa ihan oikeaa elämänkokemusta ja mm. on niin kuin, aito ja rehellinen, enkä semmoinen, että mä rakennan jotain feikkimaailmaa ja se ei ole niin kuin, todellinen, mitä me oikeasti elän. Siis toi on oikeesti... Alkaa semmoisia niin kuin asioita, mm. mutta sit siellä on niitä, että mä haluan olla henkilöbrändi tällainen. Mm. Niin. Toi on super tärkeä nimenomaan itses kannalta, että sä oot sellainen, että sä oikeasti... huomaa sen, kun seuraa sun juttuja, että sä aidosti välität tällaisista niin kuin, arvoista, kuten perhe, lapset, mm. se, sun oma hyvinvointi ja se, että niin, sulle on tärkeää se, että ajatellaan, että miten sä voit, eikä kaikki ole aina sitä niin, tavoitteita ja, ja niin, lukuja jonkun niin, menestymisen saralla. Ja vaikuttaa, että sun ympärän sisällä olevat asiat on toteutunut aika hyvin. Emme tietenkään niin, sua henkko tasolla tunneta, mutta mitä ulospäin näkyy, että se on toteutunut hyvin. On, joo. Kyllä mä koen, että se on niin kun, mennyt harpauksella oikeaan suuntaan. Voi vielä, mulla on paljon asioita, mitä mä haluan saavuttaa ja niin kuin, tavoittaa niin tähtenä kuin, niin kuin business jugina. Mm, kyllä. <laughs> business jugina. Hei. siis tää on sellainen juttu, minkä mä itse ajattelin, että on tärkeä nyt kysyä sulta, koska mä oon itse aika tunteellinen tyyppi. Mä katsoin tämän sun Veitola-jakson, missä sä olit Yökylässä ja siinä oli sun tää kaveri, oliko se Miki? Mikki. Mikki. Niin, niin se muistutti niin paljon siitä, että millainen maa mun kavereiden kanssa, että maa se tunteellinen ja best kaveri toisilleen, että mitä tää teemu taas tässä höpisee ja herkistelee, niin tota. Mutta sulla on sitten taas tavoite, että sä haluat olla niinku maailmanluokan julkkisia, että sut tunnetaan maailmanlaajuisesti, niin miten nämä kulkee nyt käsi kädessä, että eikö se vaikuta aika niinku voimakkaasti sun siihen yksityiselämään, että sä oot noin niinku tunnettu henkilö? Vaikuttaa. Ihan valtavasti, että ei, kyllähän niin kuin tunnistetaan ja ihan sama minne menee lasten kanssa tai yksin, niin aina on niin kuin Framilla, aina tuijotetaan tai katsotaan ja otetaan mm. kuvia. Mutta se on ehkä ollut sellainen asia, minkä olen oppinut elämään, mitä tehnyt tämmöisen uravalinnan. Ne. Ja sitten toisekseen siinä on ollut hirveän tärkeää se, että mä olen kyllä aina katsonut niitä positiivisia puolia, mitä se on tuonut mun elämään sen mm. sijaan, että keskittyisi niihin negatiivisiin. Se on vähän ollut, oon aika monen optimisti ollut aina elämässäni. Ja, ja ja se sopii mulle. Ja, ja se, että kun mä menen jenkkeihin, niin kaikki ne että mikä siellä, no miten siellä. mutta mä keskityn siellä niihin hyvin puoliin. Eihän se yhteiskunta on niin hyvä kuin Suomessa, ihan koulusysteemit, kaikki on ihan suusi paskoja. Mm. Mutta mä oon keskittynyt siellä niihin hyviin asioihin, mitä mä oon sieltä saanut. Ja sitten taas Suomessa, niin on täälläkin paljon huonoa myös. Mutta, tota, mutta kun keskittyy niihin hyviin asioihin, niin silloin myös tulee ehkä hyvää sulle. Niin kyllä. Pystytkö sitten tavallaan välttämään tällaisen, niin kuin negatiivisen tavalla informaatiovyöryn susta, koska mä itse ainakin mietin, että kyllä sillä varmasti on joku vaikutus, jos on noin tunnettu kuin sinä siihen, että, niin kuin, että miten sä jaksat iltaisin viettää perheen kanssa rauhassa aikaa tai sellaisia asioita tehdä, missä haluaisit olla yksin, etkä niin kaiken keskipiste. No joo, on kyllä se valitettavasti karsii juttuja pois, mm. että en mä lintsille mene. Hmm. Kun sit siitä tulee, jos mä oon siellä kidien kanssa, niin mä otan siellä koko ajan kuvia. Hmm. Ja sitten joku kuvaa koko ajan meitä. Ja sitten jos mä sanon jollekin, että ei oteta kuvia, niin sitten joku kirjoittaa sitten seiskaan. Että niin, että Jukka, olipa Jukka nyt ihan mulkuja. Niin, jo. just ja. näin. Niin sen takia niinku tuommoisia asioita se vaadittaa niin valintoihin. Ja, ja tota, tottahan siellä on mä myös sitä paljon mokannut, niin kuin kuuluu. Mä mielestäni elämässä että kukaan meistä on täydellinen. Hmm. Niin tota, <laughs> ja varsinkin munkin kohdalla niin on sen paljon ollut hutejakin niin kuin kaikilla ihmisillä on, ja sitten välillä se tuntuu ehkä vähän pahemmalle, jos niitä yritetään kaivaa ja klikkipeittinä niin kuin vähän freimaa eri lailla kuin ehkä se totuus on, mutta en mä tiedä, se on osa tätä suunnitelmaa, osa tätä elämää, ja sitten kuitenkin niin kuin isossa kuvassa, niin ne on aika pieniä juttuja. Tähän tunnettavuuteen liittyen, niin jos sä nyt päättää, tämä on niinku aika hypoteettinen tilanne, mutta että, Varmaan pitkälti se teidän menestyksen takana oleva tärkeä juttu on niin nykyään se, että te olette niin tunnettuja. Niin jos voisit päättää, että sä voisit tavallaan nyt olla tunnettu ja sit vivuttaa sitä menestykseen tai sit että kukaan ei tietäisi, kuka sä oot, niin kummassa sä mieluummin ottaisit? Kyllä mä edelleen olisin mieluummin menestynyt ja niin kuin tunnettu. Et kyllä mä oon niin saanut tästä niin paljon enemmän kuin mitä mä oon menettänyt. Hmm. Mä olen vähän menettänyt vapautta ja vähän jotain mokia tai huteja, on joutunut lukemaan lehdistä tai mediasta, mutta Ehkä se on ollut vielä isompi oppituntisi itselle, että mä oon tämmöinen esikuva ja idoli monelle. Niin, mm -hmm. sitten niin kun pitää vähän yrittää olla mokailematta. – Mä kysyin Twitterissä joskus, että ot, ottaisiko mieluummin miljoona seuraajaa vai miljoona euroa. Ja mä, mulle se oli mun päässä niin no brainer, että miljoona seuraajaa, koska jos haluat maksimoida sen rahan, niin sitten miljoona seuraajaa on rahallisesti merkittävästi arvokkaampi. Sä varmaan tiedät niin sisällön tuottajana ja henkilöbrändinä sen. Ja jos tavallaan sua kiinnostaa sit olla tunnettu, niin sit se on myös no-braineri. Mutta yli 81 prosenttia sanoit miljoona euroa, niin se oli mulle vähän hämmentävä, että ihmiset ei ymmärrä, kuinka suuri merkitys menestykseen ja myös niin kuin taloudellisen, mm. taloudellisen menestykseen niinku sillä on, että sulla on suuri seuranta. Mm. Et, et se on niin kuin ihan posketon liiketoimintamahdollisuus. Niin no, joo, kyllä ehdottomasti ja ehkä se vähän kuvastaa sitä, että mitä ne tekee myös ne, ja tavallaan joka on tällä somealalla, niin mm. miljoona seuraajaa, erityisesti johonkin muuhun someen kuin Twitteriin, jos sais, niin, niin. niin tota, ehkä mä sanon noin sen takia, että se Twitter on mulle vähän sen takia, niin kun, ei ole se lempisome, koska siellä se väärin ymmärtäminen on niin kun, maksimissa. Ja se, niin kun, miten nyt politiikka käyttää sitä hyväksi, ja siellähän se menee vaan semmoiseksi hiekkalaatikokinasteluksi mm, niin helposti, mm. niin on niin kun, muitakin paikkoja, missä ehkä sitten sillä saisi. joo, toi oli hyvä kysymys ja niin kuin sitä kannattaa kaikkien miettiä, että toisko hmm. sitten ne rahkeet tehdä tästä miljoonasta seuraajasta jopa tämmöinen kunnon eläkesuunnitelma. Kyllä. Se vielä oot niin kuin aika lähiaikoinakin sanonut, että sä haluat niin oikeasti olla vielä tunnetumpi kansainvälisellä tasolla ja menestyä, niin Onko sulle jotain konkreettisia tavoitteita, että mitä sä haluat nimenomaan? Onko se joku viesti vai onko se enemmän tällaiset niin kuin tilastolliset? Mikä on se ultimaattinen tavoite? No, se, mikä se on se ultimaattinen tavoite ja mi mitä mä haluan siellä olla ja mihin mä uskon, niin mä uskon, että Mä oon päässyt elämään aika kokemusrikkaan elämän, minkä mä oon niinku itse niin sanotusti niinku, niinku sieltä from rags rakentanut ja tehnyt kaikki mahdolliset työvaiheet siinä matkan varrella myös jossain määrin niinku ollut mukana tekemässä niitä itse. Että se tietotaito ja oppi, mitä mulla on ja se niinku ihmisymmärrys ja se armollisuus, niin sitä kaikkea mä haluaisin käyttää edelleen siihen, että minkälainen inspiroiva tähti musta tulevaisuudessa tulee, koska mä myös näen hirveän vahvasti sen, että minkälaisia mielenterveysongelmia ja huonoja fiiliksiä some aiheuttaa mm. niin kuin monille niin kuin isoillekin niinku sisällöntuottajille, koska ne elää sitä niin, niin kuin, että hyvä postaus, niin ne elää pilvilinnassa, huono postaus, niin ne haluaa päästä sillalta. Niin Kyllä. se on ihan karmeita tavallaan, että pystyisi niitä vähän ravistelemaan isoa kuvaa. Ja mun mielestä on niin kuin, aivan fantastista tänä päivänä. Et silloin, kun me ruvettiin tekemään YouTubeen, niin siellä oli, tai vähän sen jälkeen, kun se alkoi kasvaa, niin siellä oli Vitali CD tv ja niin tämmöiset fake-prankit ja, ja niin kuin joku tulee, moottorisahankaan saankaan hissistää verta, joka paikassa säikyteltiin. Ja tänä päivänä Mr. Beast, mm. joka antaa, aivan viime vuonna tienasivat 48 miljoonaa dollaria YouTubesta, se pistää sen kaiken sinne sisältöön. Mm -hmm, ja justiin sen uusi video, joka oli ihan mieletön, että tuhat ihmistä, mä tuun muuttaa näin elämän kaikki sokeita ja tarjoaa niille niin mm. silmäleikkauksen, että ne kaikki Kyllä. näkee. Kun miten hienoa esimerkkiä vertaa siihen, missä mä kasvoin, että yksi vaan yrittää niin kun, konfliktia ja niin kun, mahdollisimman paljon niin feikki-bränkkivideoita ja skandaalia ja konfliktia lisää ja sitten yksi, joka haluaa vaan tehdä lisää hyvää ja niin kun, hyvää fiilistä maailmaan ihmisille ja sen lisäksi kerää rahaa, että niin kun, siivotaan mer muovia merestä ja kaikki mm. nämä sen niin kun, systeemit, niin. Kyllä. kyllä mä haluan Vaan olla siis konkreettinen tavoite on se, että, että musta tulee inspiroiva tähti, missä mä saan tehdä sitä, mitä mä koen olevan niin hyvä. Eli mä haluan olla läsnä oleva leikkisä, seikkailullinen isä, joka ää, inspiroi muita niin kuin sillä omalla ää, esimerkillään siitä, että, että elä elämää, kokeile uusia asioita, uusia taitoja ja, ja tota, meidän, niin kuin epämukavuusalueelle. Et se Elämä olisi semmoinen niin elämisen arvo. Mm. Ja, ja sitten siinä tavallaan myös se ymmärrys, että kaikilla on huonoja päiviä, kaikki mokaa ja kaikilla niin kuin tulee jossain vaiheessa joku elämän yllätys vastaan, mikä on negatiivinen, mutta kuinka niistä selvitään eteenpäin. Ja sitten myös tässä on. bisneksessä, että mitä kaikkea voi tehdä mahdollisuuksia on. Suomessa mm. valitettavasti vähän niin kuin perspektiivi pieni. Mm kun täällä on aina totuttu tekemään tietyllä tavalla ja, ja sitten niin kuin on, että, että leukarintaan uusi, kohti uusia vastoinkäymisiä tai kuuseen kurkottaa katajan kapsahtaan, nämä on kyllä. kauheita. Että vähän ravistella mm. myös sitä, että Suomi, vittu, me ollaan maailman magein maa ja, Ei, ja nyt täältä lähtee, kun autetaan toisiamme ja niin kuin tuetaan toisiamme. Kyllä, kyllä. tuo on hieno tavoite, ehkä vähän vaikea kysymys saattaa olla, mä en tiedä, mutta mistä tiedät sit, kun sä oot saavuttanut ton tavoitteen? Miten se mittaat tota? se ei ole ehkä, sen takia se onkin vähän tuommoinen ympäripyörä. Onko se, se, prosessi se, se, on enemmän se prosessi, että kyllä mä uskon siihen, mitä mä tosiaan sanoin, että kun silloin nuorena meillä oli vain tavoite tavoitteen jälkeen, ja me mentiin ja mentiin ja mentiin. Eikä pysähdytty missään vaiheessa, että kyllä mä nykyään osaan nauttia siitä matkasta. It's the journey, not the destination. sitten tavallaan tuon tavoitteen suhteen, että jos mä sanon, että mä haluan tehdä vaikka box office rikkovan leffan. Mitä sitten, kun mä, jos mä pääsen sinne ja teen sen? Niin sieltähän, kun se oli se mun unelma ja tavoite, sieltähän ei joku enää alaspäin. Niin, sitten se elämä on vaan niinku niin, mä menen niin nimenomaan siihen, että nauttii tästä koko ajan, kerää niitä kokemuksia, elämää, ihmisiä ympärilleen, kestä nauttii ja, ja mikä tekee tästä elämästä niin semmoisen ihanan. Kyllä. Kyllä. Jos te ei ole mitään muuta ajatuksia, niin sitten meillä on vielä vika kyssäri. Mennään tämä? viimeiseen kyssäriin. Joo, tämä ei ollut rakenteessa, mutta on tämmöinen meidän klassikkokyssäriksi muodostunut jälleen kerran täysin epärelevantti tähän jakson aiheeseen, mutta se kysytään silti. Ja tämä on varmaan joskus 20 vuoden päästä hauska katsella näitä. Eli mikä on Jukka sun mielipide kryptovaluutoista? <coughs> se varmasti 20 vuoden päästä on mielenkiintoinen nähdä tämä vastaus. Tota, ei mun mielestä ihan mieletön makea juttu. Ensinnäkin Joo. tämä vanha keskuspankkijärjestelmä ja sen säätely, niin eihän se ole kestävää, ja se tulee jossain vaiheessa kaatua, ja varmasti kovaa. Niin sen takia mun mielestä on upeaa, että on tämmöisiä, kryptoja ja muita asioita rakentumassa siihen ympärille. Hmm. Ja se pitää muistaa, että me ollaan edelleen tämän kryptovaluutan kanssa siinä alkuvaiheessa, jos muistelet, että kun Internet Crassäs 2007, kaikki suomalaisetkin sanonut ja muut menossa nurin mennä nurin. Hmm. Niin jos se on siinä, niin internet vasta boomasi niin kuin viisi vuotta sen jälkeen hmm. ja sit, missä me mennään nyt. Niin kryptojen kanssa me ollaan mun mielestä siinä samassa. Kunhan sieltä löytyy semmoinen niin kuin kestävä tapa ja vihreä tapa tehdä sitä. Mm. Ja tähän samaan mun mielestä että mä kuitenkin omistan Chia Farmin, joka tekee sitä nimenomaan vihreällä tavalla. Okay. ja, ja, ja ehkä joskus 50 vuoden päästä se on sitten kaikki muu on mennyt tunkiolle, niin sitten se on semmoinen eläkesuunnitelma. Okei, okay. ihan, ihan että me saatiin tällainen vastaus, koska keskimäärin meidän tämä kryptokysymys on ollut, että vastaus on ollut suunnilleen, että se on huijaus koska meillä on ollut aika tällaista vanhan liitoajattelua sitten, mutta, mutta se on oikeasti siis mun mielestä niin kuin hyvä juttu kaikessa, että suhtautuu totta kai kriittisesti, mutta silleen, että niin kuin hmm. on avoin. Niin no kuin on, internetinkin on. takia kävi sama, että niin kuin kuinka moni tyrmäsi sen ja ei päässyt hyödyntämään sitä, mitä sit moni muu pääsi. Että niin, se on tosi niin tärkeää. Tämä on, on niin kuin tärkeä. makea alku ja niin kuin, niin kuin kehityssuunta, että mihinkä kaikkeen tämä voikaan vielä mennä. Mutta me ollaan vasta alkumatkassa ja se, että jos se sen torppaa tässä vaiheessa, niin katsotaan 20 vuoden päästä. Kyllä, kyllä. <laughs> Mutta mä, kyllä mä uskon vahvasti siihen sellaiseen tulevaisuuteen ja, ja myös tuohon, että tuohon rinnalle syntyy muita tuommoisia niin rahajärjestelmiä, vaan miksi niitä nyt kutsutaankaan. Kyllä, kyllä. Cash money flow. <laughs> Cash money flow. Jakso alkaa loppua. TikTok-kansa, Älkää lähtekö vielä outronkaan jälkeen, koska tulee QA, jossa saatte kysyä Jukalta kysymyksiä. Mutta podcast-kuuntelijoille, kiitos, että jaksatte kuunnella ja katsoa tähän asti. Ja Jukka, kiitos, että olet sijoituskästis vieraan. Tämä oli huikea. Kiitos. huikea kiitos Jukka sulle ihan älyttömästi. Tämä oli oikeasti niin hieno kokemus mulle ja Kevinille varmasti myös kuuntelijoille livenä sekä sit nauhalta. Kyllä. Kiitos kuuntelijoille, että katsoitte tänne asti. Ja muistakaa tilata kanava. Ja vai mitä Jukka, että Spotifys kannattaa antaa nyt niinku viisi tähteä? Ehdottomasti, hei, viisi tähteä jäville. <coughs> Sitten Instaan, Twitteriin, joka paikkaan seuraamaan, käytä katsoa sieltä biosta, missä ukkelit seurantaan, koska mä uskon, että näistä jätkistä kuullaan tulevaisuudessakin. Kiitos Jukka. Hei, Kiitos mistä paljon, Jukka. voi seurata? Niin, tämä on tärkeä kysymys. Oleellinen. muutama ketkä ei tiedä. Niin, mä, mä, en tiedä, kuka ei äh, vielä seuraa sua. Mutta... Seuraa varmaan paras paikka Instagram tällä hetkellä. Joo. Jukka Dudason, niin sinne vaan niin tota, päästä seuraamaan, missä me mennään, mitä me tehdään. Hienoa. Mä teen. Huikeeta. Se on tällä kertaa moroja. Nähdään ensi jaksossa. Kiitos. Rock and roll. Oi.